Lännen agentit Tamminiemen sisäpiirissä. Tervetuloa puheen podcastiin. Tänään puhutaan Urho Kekkosesta. Ja vieraksi me ollaan saatu toimittaja, tutkija ja kirjailija Mikko Virta. Tervetuloa. Kiitoksia. Mukava olla täällä. Mun nimi on Rami Kurma, ja tämä podcast löytyy sekä YouTubesta että podcast-alustoilta. sulta on Mikko hiljattain tullut uusi kirja, Operaatio Kekkonen. Mutta sitä enemmän voisin, tai ennen kuin me aletaan puhua tästä kirjasta, niin voisin kysyä, että et, mitä kaikkea sä oot tutkinut ja, ja totta, minkälainen ura sulla on tähän asti muuten ollut? Joo, kuten sanotkin, niin mä olen tämmöinen tutkija ja toimittaja erikseen. Mä oon tausta poliittisen historiaan, poliittista historiasta. Mä oon tutkinut Suomen kylmän sodan ajan ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Ja tota, sitten ajatunut tämän Kekkoseen, mutta palataan siihen sitten myöhemmin. Sitten minulla on mä olin pitkään iltalehdessä toimittajana, uutispäällikkönä, esimiehenä, nykyään olen tämmöisessä tekniikka ja talouslehdessä toimituspäällikkönä. Mä niin kuin näiden kahden maailman välissä. Mm, aivan. No, mutta nyt tosiaan sinulta on tullut tämä operaatio, Kekkonen, Kekkonen opus. Ähm, mikä sai sinut innostumaan tämän kirjan kirjoittamisesta? Tai mistä se inspiraatio tuli? Joo, mä siis olin alun perin tekemässä poliittisen historian väitöskirjaa Suomen kylmän sodan ajan hävittäjähankinnoista, 50-60-luvun hävittäjähankinnoista. Ja tota, se oli jatkaa mun poliittisen historian gradulle. Ja tuota, siinä Lontoossa viikon ajan keräämässä aineistoa tähän väitöskirjaan noin kolme vuotta sitten syksyllä näihin aikoihin. Ja tota, sen viikon aikana kävin läpi asehankintoihin liittyvät asiakirjat. Lontoossa on siis paljon semmoisia asioita pantu paperille, mitä Suomessa kylmän sodan maailmassa ei ole koskaan pantu paperille. Ja tavallaan Lontoosta löytyy paljon semmoista tietoa, mitä Suomesta ei löydä mistään. Ja siinä oli viikon aikana käynyt läpi asehankintapapereita, kaikkia lentokoneisiin ja hävittäjiin liittyvää. Ja sitten viimeisenä päivänä mä olin käynyt läpi ja mulla oli vähän ylimääräistä aikaa. Ja sitten mietin, että mitä mä nyt katsoisin täältä aivan valtava niin kuin Britannian kansallisarkisto. Ja tuota, mä ajattelin, että vähän laajennan, niin mitä muuta Suomen ulkopolitiikkaan liittyvää löytyy. Ja sitten mä törmäsin tämmöiseen yhteen raporttiin, joka on niin henkilökuva presidentti Uro Kekkosesta. Ja, ja, se oli vähän erikoinen, että se oli vapautettu tutkijoiden käyttöön vasta samana vuonna. Ja sitten mä kaivan sen mapin esiin sieltä ja, ja tuota, aloin katsoa, mikä tämä tämmöinen on. Ja, ja siellä paljastui tämmöinen hyvin yksityiskohtainen raportti Kekkosesta, jossa on käyty läpi presidentin päivärytmiä, kasvon ilmeitä, eleitä, huumorintajua, ajattelumaailmaa, keitä vieraita Tamminiemessä kävi. Ja tuota, sitten raportti lukemalla niin tuli Tuli semmoinen kuva, että tänne on laatinut joku, joka on asunut Tamminiemessä siis presidentin kotona, ja, ja, ja kohtuu kauan vielä. Tota, siis mapin päällä luki tämmöinen operaatio Tred. Tota, siinä mä katsoin, että tämä, ei ole, tämä on hyvin erikoinen, tämä on todella kiinnostava. Ei tämmöistä niin lähdettä mä ole aikaisemmin missään nähnyt. Ja, ja, ja kuka ihme on voinut asua presidentin kotona? ja raportoida sitä Lontooseen hyvin yksityiskohtaisesti. Ja tuota, mä etin sen, mulla on yksi päivä aikaa, lento lähti seuraavana aamuna takaisin Suomeen. Ja tuota, mä kävin läpi, niin etin kaikki mahdolliset tähän operaatiotrediin liittyvät paperit, mitä, mä, mitä mä löysin sieltä. Ja kävi ilmi, että se on tämmöinen kylmän sodan ajan propaganda-operaatio, jossa on niin pyritty vaikuttamaan useiden maiden valtion päämiehiin. Britillä oli tämmöinen salainen kommunismin vastaista propagandaa pyörittävä osasto, Information Research Department, joka on hyvin vähällä julkisuudella ollut aikaisemmin. Ja silloin oli tämmöinen operaatio, keikkun oli yksi kohdehenkilö, jolle toimitettiin erittäin salaista tiedustelutietoa, joka ei vielä henkilökohtaisesti räätälöity näille valtion päämiehille tarkoitus on rakentaa luottamussuhde, jota voitaisiin sitten myöhemmin hyväksi käyttää omiin tarkoitusperiin, semmoinen informaatiooperaatio. Ja tuota, päivän aikana mä, ehdin kaikki mapit, mitä mä löysin tästä, mä kävin läpi siinä hirveällä kiireellä. Siinä mä palasin Suomeen ja selvittää, että mikä ihme operaatio tämä on, onko mitä aikaisemmin kukaan kirjoittanut. kaikki asiakirjat oli vapautettu vasta samana vuonna, noita oli ihan niinku tuoretta kamaa tutkijan käyttöön. Ja sitten Suomessa, kun tähän niinku tarkemmin perehtyi, ne alkoi hahmottua, että tämä on niinku tosi merkittävä juttu, ja tästä ei ole niinku mitään aikaisemmin kirjoitettu. Ja tota, mulla tosiaan tämä hävittäjiin liittyvä väitöskirjatyö oli, oli kesken ja parhaillaan käynnissä, mutta totta kai tämä aineisto oli ihan hirveän paljon kiinnostavampi. Ja, ja, ja mä olin silloin iltalehdessä töissä, ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä tästä artikkelin tai, tai pari artikkelia. Ja mutta sitten niin taustottaminen laajeni koko ajan, mitä kaikkea tähän liittyy. Ja sitten se kävi aika nopeasti ilmi, että ei, tässä artikkelia kannata tehdä, että artikkeli ei artikkeli niin riitä, ollenkaan siihen. Ja sitten toisaalta taas tutkijan näkökulmasta, jos tekee lehtijutun, niin joku toinen tutkija voi käydä hakemassa ne samat paperit katsomassa, ikään kuin ottaa tieteellisesti omiin nimiinsä ne löydöt niin otan tekemään tietokirjaa, vähän populaarimpaa tietokirjaa, joka olisi kuitenkin lähdeviitteen varustettu ja ikään kuin täyttäisi akateemisen yleisön vaatimustason. Ja sitten jossain vaiheessa totesin, että et, et ehkä tästä voi tehdä väitöskirjan samalla, kun kerran tekee pieteetillä työtä ja käyttää siihen paljon tunteja. Ja, ja tämä on tosiaan mun niin kuin väitöskirja, että tämä kirja, joka nyt ilmestyy, niin tämä on käytännössä sama kuin väitöskirja. Mutta siinä on erikseen akateeminen versio, jossa on, jossa on, monta kymmentä sivua johdantoa ja menetelmiä ja aineiston kuvausta ja tällaista, joka ei välttämättä suurta yleisöä niin paljon kiinnosta. Aivan. Miten sä muuten yleensä sanoisit, tai yleisesti sanoisit Kekkosesta, että onko se jossain määrin tämmöinen myyttinen hahmo Suomen, Suomen, poliittisessa historiassa, tai että miten, jos, jos sitä jollain tavalla miettii, että minkälainen tämä Kekkosen henkilökuva on, kuitenkin yksi merkittävimmistä suomalaisista lähihistorian poliitikoista, niin miten, mitä sä kommentoisit tuota? Siis sehän on hirveän kiinnostava, koska tosi monilla on joku henkilökohtainen suhde Kekkoseen. Kekko on 25 vuotta presidenttinä. Käytännössä kylmän sodan ajan Suomen politiikkaa tai ulkopolitiikkaa ei voi tutkia, mutta tutkii jotenkin Kekkosta. Ja sitten tavallaan, koska Kekkosen valtakausi kesti sinne 80-luvun alkuun, niin aikalaisia on paljon vielä elossa. Monilla tutkijoilla niin kuin henkilökohtainen suhde on tuntenut Kekkosen tai työskennellyt yhdessä tai, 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 muuta tämmöistä. Sitten se on tullut vielä viimeisten 10-20 vuoden aikana tämmöinen niin populaarikulttuurin Kekkonen. Et Kekkonenhan oli vaikka lehtikuvaajien tämmöinen unelma presidentti, että sillä oli hassuja ilmeitä ja kaikkia hasveja tempauksia ja, ja tota, hurttia huumoria ja se, se juoksenteli ja kalasteli ja siis teki paljon asioita ja tavallaan tämmöinen kekkoskaskuja on, on, paljon kerätty yhteen ja on, on vitsikirjaa kekkosesta julkaistu ja muuta. Että on tavallaan kaksi, kaksi on niin poliittinen henkilö, jota on niinku, tutkimuksessa käsitelty lehtiartikkeleissa, ja on tämmöinen niinku, populaarikulttuurissa – elänyt henkilö, joka, joka on meemikuvissa netissä ja josta on pyyhkeitä tehty ja tarroja ja ilman raikastimia, ja kaikkea tämmöistä. Moni on varmaan nähnyt tämmöisiä saatanan tunarit meemikuvia verkossa, että se on niin kuin nämä kaksi kekkosta. Kuinka, kuinka hyvin nämä kaksi kekkosta vastaa toisiaan? Tai sillä onko nämä kaksi, kaksi samanlaista hahmoa, jotka selkeästi liittyy toisiinsa vai onko näiden... Hahmojen, hahmojen välillä jotain eroa, jos miettii siis niin kuin historiallista kekkosta ja sitten tätä meemikekkosta? On niissä yhtäläisyyksiä tavallaan. kekko on niin pitkään presidenttinä ja niin tämmöinen niin kuin voimakas hahmo, joka, joka loppuvaiheessa vaikutti niin, kuin niin paljon kaikkeen Suomessa, ikään kuin, niin kuin noussut tämmöiseen melkein myyttisen asemaan. Tota, Kyllä nämä niin kuin tavallaan liittyy toisiinsa, mutta sitten tähän niin poliitikkokuvaan, siihen liittyy voimakas tämmöinen niin kaksijakoisuus. Et toisille Kekkonen on ollut melkeinpä maanpetturi, joka on niin kuin KGPn kanssa, Neuvostoliiton kanssa, pyrkinyt luittamaan omaa valta -asemaansa. Ja, toisille Kekkonen on tämmöinen kansallissankari, mä karikoin tässä nyt huomattavasti, mutta tämmöinen kansallissankari, joka on pelastanut Suomen itsenäisyyden ja niin oveluudella pitänyt Suomen pois niin Neuvostoliiton niin kaikkien pahimman vaikutuksen piiristä. Ja ja henkilökohtaisesti saunonut neuvostojohtajien kanssa ja siellä sumplinut asiat Suomen eduksi. Ja tuota, Sitten taas mun oma, mä oon sen verran nuori, että mä, oon, mä oon elänyt elämäni Kekkosen valtakauden jälkeen, niin mulla ei tämmöistä henkilökohtaista sidettä jo Kekkoseen. mulle Kekkonen on, se on niin historiallinen henkilö ja sitten se on tämä populaarikulttuurihahmo. Mutta tota, mä oon aika neutraalisti pyrkinyt suhtautumaan tähän näin. Hmm, aivan. Sulla tässä kirjassakin olet nostanut, tai kirja oikeastaan niin alkaa, tämä ensimmäinen luku. Täällä on nuoruus salaisessa poliisissa. Niin mitä, mitä Kekkonen nuoruudesta tiedetään? Kyllä kohtuullisen hyvin tiedetään. Ja tämä kirjan kannalta kiinnostavinta on se, että Kekkonen tota, jo itse ennen kuin hän suoritti asepalveluksensa, niin tota, hän oli, oli tota, töissä muistaakseni tuolla etsivän keskuspoliisin edeltäjässä yleisessä kunnan passitoimistossa, joka on siis tämmöinen salaista poliisia ja tiedustelua harjoittava elin. Sitten hän oli ö, nuorena, nuorena alle parikymppisenä sisällissodassa. Eli sodan jälkeen hän niin Sodan jälkeen suoritti varusmiespalveluksensa, asepalveluksen ja sitten tota jatko tämän etsiväksi keskuspoliisiksi muuttuneen organisaation palveluksessa. Ja tota, sitten hän meni Helsinki opiskelemaan lakitiedettä ja jatkoi töissä samassa firmassa. Ja hän siinä niin 27-28-vuotiaana suunnilleen irtisanoutui sieltä. Ja siinä kohtaa kun olisi viettänyt kolmanneksen koko elämästään tämän etsivän keskuspoliisin, salaisen poliisin palveluksessa. Ja, ja, jokainen voi miettiä, että jos kolmekymppisenä olisi vaikka kymmenen vuotta ollut jossain samassa työpaikassa, niin kuinka voimakkaasti se leimaa kaikkia ajattelua. Kekkunis valmisteli väitöskirjaa salaisen poliisin menetelmistä. Hän sitten vaihtoi aihetta toiseen, mutta teki tätä useamman vuoden. Että hän on niin todella syvällä tiedustelumaailmassa ja salaisen poliisin toiminnassa. Ja, ja, tämä leimasi hänen koko poliittista uraansa ja niin kuin kaikkea kaikkia toimintaa siellä. Et, et Kekkonen oli ö, sielultaan tiedustelumies, kuten hänen entinen turvapäällikkönsä on, on luonnehtinut. Millä tavalla se konkreettisesti sitten näkyy? Tai kun just sanoit, että se leimasi tätä Kekkosen Kekkonen kautta tai koko poliittista uraa, mutta mit, mitkä olisivat semmoisia konkreettisia esimerkkejä? Se näkyy siis monella tavalla. että tuossa kirjassa mä käyn läpi, miten Kekkonen piti yhteyttä länsivaltojen tiedustelupalveluihin. Ja sama hän teki Neuvostoliiton suuntaan, että hän ikään kuin hoiti näitä idän suhteita KGPn kautta. Et sitä kautta kulki tämmöinen suora yhteys Moskovan ylimpiin päättäjiin. Kun toinen vaihtoehto on toi diplomaattinen koneisto, ulkoministeriö ja sen alaiset virkamiehet. Ja diplomaatit on usein vähän kaavoihin kangistuneita, jähmeitä. Se on tämmönen, niin virallinen tie, on pitkä ja monimutkainen, sitä kautta hankala saada omaa viestiään eteenpäin. Eli nämä tiedustelumiehet, jos ajatellaan näitä länsitiedustelumiehiä, joita olen tuossa kirjassa käsitellyt, niin ne puhuu suomea, ne oli tämmöisiä rentoja, joviaaleja, niiden kanssa juotiin viinaa, niiltä sai viskiä, joka oli harvinaisuus sodan jälkeessä Suomessa. Se oli paljon mutkattomampaa se kommunikointi niiden kanssa. Ja tuota, luultavasti Kekkonen jollakin tavalla niin kuin jako saman ajattelumaailman tavallaan. Ymmärrettiin sitä niin ajattelumaailmaa. Ne olivat ehkä enemmän hengenheimolaisia. Tuota, mitä se vaikka käytännössä näkyy, No, tämä niin länsitiedustelun kanssa yhteistyö ja neuvostotiedustelun kanssa, niin se, se vähän eroaa toisistaan. Et kuten me tiedetään, niin Neuvostoliitto oli, oli se, joka niin määritti Suomen kohtalon. Suomi oli hävinnyt sodan ja täällä pelättiin Neuvostoliiton miehitystä. Ja tuota, Länsi oli käytännössä siis hylännyt Suomen. Ei niin kuin, jos Neuvostoliitto olisi heti sodan jälkeen päättänyt miehittää Suomen, niin ei, ei Yhdysvallat tai Britannia olisi pannut tikkua ristiin Suomen puolesta. Eikä myöhemminkään ihan, ihan hirvittävän paljon, että tuota oli paljon tärkeämpiäkin asioita maailmassa. Ja sitten koska tämä Neuvostoliitto ratkaisi Suomen kohtalon, niin Kekko se on sodan aikana muodostunut näkemys siitä, että niinku pitää rakentaa hyvät suhteet Neuvostoliittoon, että se on ainoa, mikä millään on merkitystä, jos halutaan pysyä itsenäisenä. Ja tämä KGP, niinku yhteys Moskovan päättäjien KGPn kautta, niin se oli tämmöinen käytännön työkalu. Et sitä pitkin hän niinku hoiti asioita, jotka piti saada hoidettua. Ja tota, totta kai jälkikäteen se kuulostaa meidän korviin erikoiselta, että presidentti hoitaa asioita tiedustelupalvelun kanssa. Mutta silloin piti hoitaa, sitä kautta sai suoran yhteyden Moskovan päättäjiin ja tavallaan pystyi niinku vaikuttamaan neuvostojohtoon paljon paremmin kuin diplomaattireittiä pitkin. Ja toisaalta sai suoraan niinku tietoa neuvostojohdon näkemyksistä sitten tämä läntinen tiedostelupuoli, niin siinä on kyse enemmän informaation vaihdosta. Länsi toimitti Kekkoselle informaatiota, kertoi mitä maailmassa tapahtuu, mitä tietoja heillä on, ja Kekkonen taas kertoi, mitä Suomessa tapahtuu. Mutta ei tavallaan, koska länsi ei missään vaiheessa ollut Suomelle minkäänlainen uhka, eikä tavallaan Suomen itsenäisyys ei ollut riippuvainen lännestä. Se ei ole samanlainen niin kuin työkalu, Kekkoselle. Ja sitten tota, tähän liittyy myös se, että et, tota, tämä niinku, tietojen vaihto, se oli vähän niin niinku, henkireikä Kekkoselle. Että niinku, tavallaan pidettiin semmoinen niinku, nuora sinne länteen avoinna. sitten taas sen takia se oli niin tärkeä, koska, koska Neuvostoliitossa tämä KGP oli, oli huomattavan vaikutusvaltainen ja kun se suora kanava kulki KGPn kautta, niin ilmeisesti länteen ihan samanlaista suoraa kanavaa, se, ei samalla tavalla, että läntiset vapaa niin siellä tiedustelupalvelulla ei ole niin isoa roolia, ja tavallaan lännessä myös suurlähettilät oli, oli tärkeitä niin kuin politiikan tekijöitä ja vaikutuskanavia, ja sitä kautta viesti saattoi kulkea myös. Tuleeko sinulla mieleen jotain muita Kekkosen ajan valtiopäämiehiä, jotka sitten olisi toiminut vastaavalla tavalla? Tai tuleeko esimerkkejä sitten taas nykymaailmasta? Me tiedetään muutamia niin vastaavia esimerkkejä. Kenedillä tuota, Kennedyllä oli, oli, parikin tämmöistä ikään kuin takaporttia tai salasta kanavaa neuvostotiedusteluun. Mun ne ei ollut, ollut suoria kanavia, Toinen oli tuota, veljen Robert Kennedyn kautta, kulki yhdessä vaiheessa. Ja toinen oli tämmöisen amerikkalaisen TV-toimittajan kautta, kulki tämmöinen kanava. Sitten tiedetään, että tuota, Saksan Willy Brandilla oli, oli, myös tämmöinen oma, oma niin kuin salainen kanavansa. Mutta tuota, Kekkosen kohdalla on poikkeuksellisesti niin poikkeuksellisia. Siinä nämä tiedostelusuhteet kesti niin kuin useita vuosikymmeniä. Ja näihin brittitiedustelun kavereihin, Kekkonen loi yhteydet 40-luvun puolivälissä ja ne kesti aina sinne virkakauden loppuun saakka, 80-luvun alkuun, 70-luvun loppuun saakka. Ja eihän toki kyllä oikein muulla läntisellä valtionpäämiellä ollut mahdollisuuksikaan pitää näin pitkäaikaisia yhteyksiä, koska ei, ei kukaan muu ollut presidenttinä näin kauan. Mutta vain niin vastaavia esimerkkejä tämmöisistä lyhytaikaisista. Niin Tällainen salainen kanava, puhutaan taka niin takaportista, takaovesta, jota kautta pystyy niin ohi tämmöisen virallisen ulkopoliittisen ja diplomaattisen koneiston hoitamaan viestinvaihtoa. Niin, niin, tämmöisiä esimerkkejä tiedetään, mutta ei ne ollenkaan laajoja ollut. Mitä, minkälaisia esimerkkejä sieltä voisi nostaa? No tuota, Yhdysvalloissa vaikka siis Kennedy on Kuuban kriisin aikana on niin viestinvaihtoa hoidettu. Tätä kautta niistä ihan hirveän tarkkaa sisältöä ei ole, ei ole tiedossa. Tuota, Kekkosesta ehkä tiedetään kaikkein parhaiten. Onko tämä nyt nämä tämmöiset tiedustelusuhteet nyt jotain sellaista, erityisesti siis lännen suuntaan jotain sellaista, mistä Suomessa siis tähän asti ei ole juurikaan ollut tietoa tai mistä ei ole puhuttu? Pitkälti jo, että tota, ne on aika paljon jäänyt no, Kekkonen-KGP-suhteiden varjoon. Niitä on tutkittu paljon ja ne on niin noussut tutkimuksessa esille. Ja tota, totta kai se KGP-suhde on niin kuin Suomen kannalta ollut se niin kuin, merkittävä ja ikään kuin tärkeämpi. Mutta kyllä nämä länsisuhteet on jäänyt aika lailla paitsioon. Me tiedetään, että niin yksittäisiä esimerkkejä on aikaisemmassa tutkimuksessa ollut tästä yhteydenpidosta, mutta tavallaan kukaan ei ole aikaisemmin tutkinut sitä kokonaisuutta ja selvittänyt sitä kokonaisuutta. Ja mun keskeisimpiä väitteitä tässä kirjassa on, että tämä yhteydenpito lännen tiedostelua on paljon laajempaa kuin aikaisemmin on ymmärretty. Ja se on todella monikanavaista, että on näitä suoria yhteyksiä, jotka on kestänyt vuosikymmeniä. Niin sen lisäksi on monia yhteyksiä hoidettu välikäsien kautta. Että Kekkosella ikään kuin ollut tämmöinen verkosto – erilaisia avustajia, joiden kautta se niin kuin, on kulkenut. Ja mä oon tuossa kirjassa pyrkinyt niitä niin kuin, perkaamaan auki, että ketkä on milloinkin ollut merkittävässä roolissa. Kumpi on pyrkinyt vaikuttamaan kumpaan ensisijaisesti? et onks, onks, tässä, täytyy miettiä että kuinka paljon Kekkonen on pyrkinyt vaikuttamaan sitten länteen näiden kanavien kautta, ja kuinka paljon länsi on pyrkinyt vaikuttamaan Kekkoseen? Vai onko se ollut semmoista olisi ollut molemmin puolesta yhtä paljon? Kyllä mä väitän, että länsi on nimenomaan pyrkinyt vaikuttamaan Kekkoseen. Tuota, kun Kekkonen on siis, kun hänen tämä ulkopolitiikassa perustuu siihen, että pidetään hyviä suhteita Neuvostoliittoon ja millään muulle ja Suomen kannalta niin kuin oikeasti isoa merkitystä. Ne on tarkoittanut, että hän on niin kuin aina ollut lähellä Neuvostoliittoa, hän on tehnyt tämmöisiä avauksia Neuvostoliiton suuntaan, ystävällismielisiä avauksia. Ja sitten taas, kun kylmän sodan se iso valtapeli kahden ideologisen blogin välillä on tarkoittanut sitä, että niin kuin vahdataan hirveän tarkkaan, että toinen ei saa enempää vaikutusvaltaa kuin toinen, niin länsivaltojen näkökulmasta Kekkonen on ollut tämmöinen epäilyttävä henkilö, joka niin kuin liian paljon flirtailee kommunistien kanssa, liian lähellä neuvostojohtoa ja, ja sitten tuota, kun Kekkonen tuli presidentiksi 1956, niin tuota, länsi oli aika, aika niinku kriittinen Kekkosta kohtaan. Mutta sitten kun Suomessa ei tapahtunut mitään, mitä rajua käännettä, ei tullut kommunistivallan tai muuta, niin se, se tota, pikkusen rauhoittui tämä suhtautuminen. Mutta sitten kun tuli yöpakkaskriisi 1958 loppuvuodesta ja, ja Kekkonen ikään kuin taipui tähän Neuvostoliiton painostukseen. Voisi itse siis ihan lyhyesti tiivistää, että mistä tässä yöpakkas-kriisissä oli kyse? Joo, yöpakkaskriisi, no tutkijat ei ole edelleenkään yksimielisiä, mitä kaikkea siihen liittyy. Mutta Suomessa oli, oli tämmöinen oikeistolaishenkinen sosiaalidemokraattinen hallitus nousut valtaan. Ja siinä Neuvostoliitto käynnisti erilaisia painostustoimia jotta saataisiin hallitus vaihdettua itselleen myötämielisempään. Kauppa, kauppaneuvottelu pantiin jäihin ja suurlähettiläs vedettiin pois. Ja se oli tämmöistä kulisseissa tapahtuvaa painostusta, joka ei oikeastaan näkynyt julkisuuteen ihan hirveän paljon. sitten Kekkonen hajotti tai hallitus erosi ja vaihdettiin hallitusta, ja seuraava hallitus oli paljon myötämielisempi Neuvostoliitolle. Ja tuota, siinä niin kuin länsitiedust... Länsi raportteissaan, niin sitten että, että, mitä ihmettä on tapahtunut, että niin miten neuvostoliitto on painostanut Kekkosta, että onko Kekkonen tosi heikko mies, kun hän taipuu tämän painostuksen alla, vai onko siellä joku tämmöinen salainen vaikutuskanava suoraan me Siinä kohtaa ainakin heräsi epäilykset, että neuvostotiedustelulla tai, tai on suorakanava niin tämmöinen suora kanava Ja ne pääsee vaikuttamaan Kekkosen kulissien takana. Tämä niinku niin tämän seurauksena lännessä niin kuin todella huolestuttiin niin kuin Kekkosesta. Arvioit, että se on, neuvosto, neuvostojohtaja Nikita Rutsovin vaikutuspiirissä. Ja, tuota, ja Kekkosen kuviteltiin uskovan, että neuvostoliitto on voittamassa kylmän sodan. Jälkikäteen me ei, me ei tiedetä, uskoko Kekkonen näin. Ilmeisesti Kekkonen ei ainakaan uskonut, että Neuvostoliitto häviää kylmän sodan, jos näin muotoillaan. Mutta me ei tarkkaan ei tiedetä, mutta lännessä ajateltiin, että se on nyt kallistunut uskomaan Neuvostoliiton voittoon. Ja sitten kun ajateltiin, että jos Kekkonen niinku taipuu ja hän ikään kuin masentuu, että Suomen kohtalo on jäädä Neuvostoliiton vaikutuspiiriin, niin Suomi niinku pikkuhiljaa vajoaa sinne Neuvostoliiton vaikutuspiiriin. Ja sitten tätä estääkseen käynnistettiin tämmöinen monivaiheinen vaikutusoperaatio. Ikään kuin haluttiin käännyttää Kekkunen lännen suuntaan. Ja tuota, yksi näistä on tämä operaatio Tred. Se liittyy tähän laajan kokonaisuuteen, jossa niin kuin pyrittiin räätälöityä tiedustelutietoa toimittamalla, rakentamaan tämän luottamussuhde Kekkoseen. Mutta sitten nuo läntiset suurlähettiläät, Brittejä ja yhdysvaltoja, ne ryhtyi tapaamaan Kekkosta henkilökohtaisesti. Ikään kuin ei haluttu jättää Kekkosta Neuvostoliiton vaikutusvallan armoille, vaan lähetti itse niin kuin pitämään tiivistä aktiivista yhteyttä keskustelemaan. Suomeen ryhtyi tuomaan tämmöisiä korkeita läntisiä arvovieraita, jotka voisivat tuoda länsimaisia ajatuksia Suomeen. Siinä ryhtyi salasta kanavaa pitkin toimittamaan tiedustelutietoja Kekkosille ja tämmöistä niin kuin Länsi myötämielistä luettavaa. Ja sitten tähän liittyy myös se, että Kekkonen kutsuttiin vierailulle Yhdysvaltoihin ja Britanniaan vuonna 1961 hän kävi siellä. Ja tässä on ideana se, että kun tämä läntisten suurlähettiläiden käännytyspuhe ei tuntunut tehoavan, niin haluttiin, että Kekkonen pääsee tapaamaan lännen korkeimpia valtiojohtajia, jotka voivat suoraan vaikuttaa häneen ikään kuin käännyttää häntä lännen suuntaan. Ja enää länsien suurlähettäjät olisivat aika masentuneita, kun tuntui, että Kekkosen ulkopoliittinen ajattelu ei, ei muuttunut, vaikka he kuinka niin kuin vakuuttivat, että länsi on vahva ja länsi on voimakas ja lännellä on isommat asevoimat. Ja jotenkin tuntuu, että ne ei ihan ymmärtänyt sitä, että tavallaan ei se niin kuin Suomen kannat silloin ole mitään väliä, vaikka lännellä olisi kuinka mahtavat asevoimat. Että jos sota syttyy, niin Neuvostoliitto lanaa Suomen siitä aika nopeasti, eikä länsi kuitenkaan tule auttamaan Suomea. Että se on tuota vähän sama, että jos on tuolla aamuyöllä nakkikioskilla ja tuota, vaikka tietää, että Suomessa on hyvä oikeusjärjestelmä ja poliisi, niin tuota, ei silti kannata mennä aukomaan päätä sille kaikkein isommalle kyrilälle, koska ei se niinku oikeusvaltio auta mitään, kun se lätkitään turpaan ihan saman tien. Joo, tuo on ihan, ihan hyvä, osuva vertaus. Oliko niin, että Kekkonen muistatko mä että sanoit, että Kekkonen ensimmäistä kertaa solminen suhteita myös läntisiin tiedustelupalveluihin jo siis 40-luvulla? Kyllä. Millä tavalla ne suhteet sai alkunsa? Ja et oliks, oliks se Kekkosen aloitteesta vai silloin sitten taas näiden tiedustelupalvelujen aloitteesta? No, tässä on pari tämmöistä niinku kiinnostavaa äh, kehikkoa. Kekkosen ensimmäinen läntinen tiedustelukontakti oli tämmöinen amerikkalainen Vilho äh, Tikander, Tämä oli jatkosodan aikana, ja tuota, me ei oikeastaan tiedetä, miten tämä yhteys niin kuin ensi kerran syntyi. Se on saattanut olla joku välikäsi vähän niin kuin avustamassa, mutta Vilho Tikanderin asemapaikka oli Tukholmassa. Tukholmasta käsi johdettiin Yhdysvaltain tiedustelua myös Suomeen, ja jääkiekkoinen siellä Tukholmassa tapasi tämän Tikanderin. Ja tuota, he tulivat hyvin juttuun keskenään, joivat viskiä yhdessä monena kertana. Ja, ja, Tikander oli tämmöinen ensimmäinen niin kuin läntinen luottokontakti. Ja taas niin kuin Yhdysvaltain näkökulmassa Kekkonen oli kiinnostava, koska hän oli ikään kuin tämmöinen rauhan oppositioon kytkeytyvä poliitikko. Tavallaan vastavoima näiden niin kuin jotka oli ajanut Suomen jatkosotaa. Ja, ja tuota, sitten Kekkosen niin ajatuksia meni Washingtoniin niin kuin tämän Tikanderin kautta. Mutta sitten Tikander oli aika, aika vasemmistolainen, mikä toki ei haitannut silloin, kun oli sota käynnissä natsi saksaa vastaan ja, ja tuota, Stalin oli liittolainen. Mutta sitten sodan jälkeen, kun kylmä sota alkoi, niin tämmöinen niinku kovin vasemmistolainen tiedustelumies johtamassa tiedustelua ei ehkä ollut hirveän hyvä juttu, koska neuvostoliitto oli puuttunut viholliseksi. Ja Dikander lähetettiin siinä 40-luvun loppupuoliskolla pois Suomesta takaisin Yhdysvaltoihin. Ja, ja siihen niinku katkee kekkosen suora yhteys. Yhdysvaltain tiedusteluun. Mutta sitten tämä brittiyhteys, joka kesti vuosikymmeniä, niin se alkoi siinä 40-luvun puolivälissä. Näyttää siltä, että tämmöinen hirvijahti Evon metsäkoululla oli, oli käänteen tekevä. kun Suomen hallitus järjesti, niin oli tämmöisiä aikaansa niin verkostoitumistilaisuuksia, niin tämmöisiä hirvijahteja, jonne kutsuttiin ulkomaisia diplomaatteja, ja sitten suomalaisia niin kuin päättäjiä. Niin Poliitikkoja, pääministeriä myöten, ministereitä, kansanedustajia, korkeita virkamiehiä. Ja tuota, sitten sen hirveenmetsästyksen jälkeen illalla nautittiin erinäisiä virvokkeita ja tutustuttiin toisiin. Ja täällä tuota, Evon hirvijahdilla, niin täällä oli mukana Rex Bosley, joka on ehkä tämä kaikkein läheisin tiedosteluupseeri Kekkoselle ja James McGill. Molemmat oli brittiläisiä tiedosteluupseereita. Ja tuota, sitten sanotaan, alkoholin huuruisen illanvieton aikana nämä miehet löysivät yhteisen sävelen. Eli he tuli hyvin toimeen keskenään. Ja tuota, oli silloin oikeusministeri ja oli sotasyyllisyys oikeudenkäynti niin kuin käynnissä, tai tämä prosessi oli käynnissä. Ja tämmöisiä niin tärkeitä päivänpoliittisia asioita, mistä niin länsi halusi tietoa ja, ja todettiin, että Kekkonen on tämmöinen hyvä yhteistyökumppani tässä näin. Et siitä se näyttää alkaneen ja, ja, se on hyvin erikoinen hirvijahti, että näyttää myös siltä, kommunistinen sisäministeri Yrjö Leino, niin tuota, hänen poliittinen uraansa kääntyy loppua tämän saman hirvijahdin aikana. Neuvostotiedustelut Neuvostotiedustelu tietää, että Leino on ollut ryypiskelemässä länsiagenttien kanssa ja sehän ei tietenkään Moskovassa hyvältä näyttänyt. Mikä merkitys näillä alkoholin huuruisilla illanvietoilla sitten on ollut tänä aikakautena? Että jos vielä miettii, miettii, sitten tätä meemikekkosta, niin musta tuntuu, että siihen, siihen vahvasti yhdistyy mielikuvat siitä, että vedetään tiukkaa vienaa. tiukkaa viinaa Tamminiemen, Tamminiemen saunassa ja sitten tota, jonkun tämmöisen, tämmöisen jutun muistan, kuulleeni, että ja siis nyt olisi kiinnostavaa tietää sulta, että, onko niin vo, voiko tällä, tällä olla jotain totuuspohjaa, mutta että semmoinen tilanne, missä, missä, on joku vähän vaikea keskustelu menossa ja on vähän eri, erimielisyyttä ja sitten, sitten tota, joku kysyy sitten, että, että no mitäs, mitäs nyt tässä tehdään ja sitten Kekkonen vastaa, että no nyt mennään saunaan. Ja sitten siis se hetkellinen tilanne ratkaistiin sillä, et, et tota, tää on, musta tuntuu, että tämmöinen mielikuva jossain, jossain määrin on, mutta et miten, miten sä itse arvioisit, arvioisit, tätä puolta? Ja sitten jos yleisesti tarkastelee kanssa, että mikä, mikä merkitys sitten alkoholilla on ollut. Ihan voisi, jos ajattelee niinku laajemmin suomalaista politiikkaa nyt sitten 40, 50, 60, 70-luvulla. Joo, tämä tota, saunatarina, niin tämä todennäköisesti liittyy, kun 70-luvulla neuvostoliitto yritti saada tämmöisiä yhteisiä sotaharjoituksia Suomen kanssa aikaiseksi, ja Suomi tietenkin halunnut tähän suostua, niin se tota, lopulta ratkaistiin niin, että kun korkean neuvostojohtajasta sitä ehdotti, niin aina kun asia tuli puheeksi, niin kekko, no nyt mennään saunaan, ja sitten kun lauteella tuli puheeksi, niin nyt mennään uimaan, ja sitten mennään takaisin saunaan, että kekko niin ikään kuin diplomaattisesti torppasi nämä kaikki keskustelut, ennen niin, kuin ne pääsisi alkamaan. Ja tota, tämmöiset tarinat, jotka siis pitää ihan paikkaansa, niin tota, osaltaa luonnosta kekkos legendaa, ikään kuin tämmöinen myyttinen hahmo, joka on niin pyörittänyt neuvostojohtaa, miten haluaa. Mutta mitä tulee tuohon alkoholiin ylipäätään, niin tota, mehän tiedetään, että alkoholi on tiedustelun näkökulmasta hyvin tämmöinen kätevä työkalu, että juottamalla ihmisiä humalaan saadaan tietoa lypsettyä ulos – ja mä oon näitä tarinoita tuossa kirjassa käynyt jonkun verran läpi, miten tiedetään, miten, miten länsitiedustelu on Suomessa toiminut. Mutta tota, lyhyesti, vaikka Briti, niin tota, ilmeisesti osti Suomeen tullessaan sodan jälkeen valvontakomission myötä niin, alkoholiliikkeestä, eli myöhemmästä alkosta, koko varaston sampanjaa tyhjäksi 5000 pulloa. Ja tota, alkoi sitten niin juottaa yksi kerrallaan tai kestitä suomalaisia johtajia eri, eri osa-alueita, niin sotilasjohtoa, poliittista johtoa, kaikkien puolueiden kerma kävi, kävi puistokadulla, kaivopuistossa, brittien tiloissa tuota, viettämässä iltaa ja, ja tuota, virkamiehiä, professoreita. Ikään kuin, niin kuin verkostoitu koko suomalaisen yhteiskunnan kaikkiin päättäjiin alkoholin avulla osittain. Olen löytänyt Lontoossa tämmöisiä yksityiskohtaisia listoja, siitä, että kenenkaan on milloinkin käyty drinkeillä tai lounastelemassa ja kuka on aina tarjonnut. Ja tuota, kyllä se niin tiettyjä korkeita upsereita nousee aika hyvin esille. Ja tuota, no tämä alkoholia, miten Kekkonen, on ikinä niin lasiin sylkenyt. Ja tuota, ei ollut mikään absoluutista, tuota, joi kyllä, mutta hän oli kuitenkin samalla, täytyy pitää mielessä, niin siis tiedustelumies sielultaan. Ja tavallaan, kun juodaan alkoholia, niin sehän on vähän siitä kyse, että molemmat pyrkivät juottamaan toisensa siihen kuntoon, että toinen kertoo jotain, mitä ei välttämättä muuten kertoisi. Ja tässä Kekkonen oli ilmeisesti aika, aika taitava. Ja totta kai sillä on täytynyt olla varsin hyvä viinapää, mutta sitten. Tota, ilmeisesti hän on vaikka saattanut tehdä näin, että on joskus myöhempinä vuosina niin sovittu adjutantin kanssa, että vaihdetaan salaa niitä viinalaseja keskenään ilman, että kukaan huomaa, että adjutantti juo sitten viinat ja Kekkonen pysyy, pysyy niin kuin pidempään, selvempänä. No, se, ja tällä se, tavalla sitten. Joo, ja tuota, tuota, kyllä niin siis välillä tulee sellainen kuva, että kovin alkoholin huuruista se elämä on – sitten niin kuin vaaran vuosina ollut sodan jälkeen. Ja totta kai se niin maailma on ollut ihan erilainen, oikeasti pelätty, että neuvostolit on neuvostoliitto miehittää Suomen milloin tahansa. On niin kuin raskas tilanne ja, ja silloin saa on niin kuin alkoholilla. Ja tota, yksi tämmöinen tarina, minkä mä kirjassa käyn läpi, on miten nämä britit kutsui koko tuon kommunistipuolueen johdon myös niin kuin vapputrinkeille puistokadulle residenssiinsä, ja siellä aika myöhään yöhön juotiin alkoholia ihan kunnolla, ja tuota, neuvostotiedustelulla oli, oli, siinä oli semmoinen bensa-asema siinä, siinä kaivopuistossa siihen aikaan, ja siinä bensa-asemalla oli neuvostotiedustelu päivysti, seurasi tarkasti ketä menee sinne residenssiin sisään, ja ketä tulee ulos ja mihinkin aikaan, ja tieto totta kai meni sitten Moskovaan ja näitä tota, kommunistijohtajia ripitettiin aika kunnolla, että olivat käyneet niinku, länsiagenttien kanssa rypiskelemässä pitkään. käsiteltiin tota, kommunistisen puolueen niin puolueelimessä ja niinku, paheksuttiin suuresti tämmöistä toimintaa. Mutta tota, hyvin se, hyvin se niinku, toimi että ne niinku, brittien verkoston no, on, todella vakuuttavia ja, ja myös sit amerikkalaisten Eh, niinku, se on tosi läheisen välit ollut, niinku, sotilasjohtoon, poliisijohtoon ja sit, niinku, moniin poliitikkoihin. Eh, kyllä ne on niinku, kaiken tiennyt, mitä täällä on tapahtunut. Mitä sä muuten luulet, että mikä sitten on ollut kannustin näillä suomala tai niinku suomalaisilla johtajilla sitten käydä näiden brittien ja amerikkalaisten illavietoissa? jos ajattelee, että, että se on selkeästi sitten voi kuvitella, kuvitella motiivit, briteille ja amerikkalaisille, mutta entä sitten taas suomalaiset? Et mitä, mitä, suomalaiset on sitten saanut? Joo, no, me tiedetään, että sodan jälkeen niin virallinen ulkopolitiikka oli, oli se, että Neuvostoliitto on ystävä ja tuota, yhdessä elämme rauhallisesti, rauhanomaisesti rinnakkain ja tuemme toisiamme ja niin edespäin. Mutta sitten tämmöisen tiedustelumaailman käytännön, nämä niin osoittaa, että kenen puolella oikeasti sympatiat oli. Ja tavallaan kyllähän niin kuin Suomi on länsimainen demokratia, vaikka se välillä vähän koetuksella onkin ollut. Täällä on niin kuin länsimaiset instituutiot, länsimainen kulttuuri. Ja kyllä niin kuin Suomi niin kuin tavallaan sielullisesti ja kulttuurillisesti kuuluu länteen. Ja eihän niin kuin länsi ei Suomea uhkaa, että vaan niin kuin lännessä on ollut kuitenkin ne ystävät, joiden niin kuin puolella oikeasti ollaan vaikka tavallaan. YYA-sopimuksilla ollaan ikään kuin poliittisesti sidottuna itään. Ja varsinkin niin sotilasjohtaja ja poliisijohto, niin on, on, erittäin länsimielisiä ollut. Että ne niin neuvostomielisiä ollut varsinkaan heti siinä sodan jälkeen, kun on niin kun just sodittu kaksi peristä sotaa neuvostoliittaa vastaan. Eli kyllä ne niin todelliset sympatiat on ollut lännen puolella. Ja sitten on ehkä niin haluttu pitää länsi niin tietoisena siitä, mitä täällä tapahtuu. Et tavallaan lännessä tiedetään, että ei Suomea niinku hylätä. Et, ja sitten taas niinku lännen näkökulmastakin, nämä niinku armeijahan on se, joka loppupeleissä torppaa tämmöisen niin vaikka että niinku haluttu ikään kuin tukea sitä armeijaa. Et muuten, et siis sotilasjohto on ollut hyvin länsimielistä. Et tavallaan sitten niinku, jos puhutaan niinku suomettuneista sotilasjohtajista, jotka on ehkä niin vähän liikakin tehnyt avauksia Neuvostoliiton suuntaan. Ne tulee vasta paljon myöhemmin, niin 60-luvun loppupuolella ja 70-luvulla. Entä jos tarkastelisit Kekkosen valtaan nousua ja sitä, että millä tavalla se vaikutti sitten näihin tiedustelusuhteisiin? Joo, no Kekkonenhan tavallaan siinä sodan jälkeen se oli sodan aikana, se oli niin rauhanopposition henkisenä poliitikkona, se oli lännen kannalta hirveän kiinnostava. Ee, sodan jälkeen se oli, se oli niin keskeisessä roolissa oikeusministerinä sotasyyllisyysoikeudenkäynnissä ja varasta kautta niin kuin lännen kannalta kiinnostava. 1946 46 Kekkonen yritti tunnustella hallitusta, ee, mutta siitä ei tullut mitään. Siihen liittyy hauska tarina, miten, miten toi Rex Bosley, tämä brittien tiedostelupseeri, oli keikko sohvan alla ja salakuunteli keskusteluja kommunistien kanssa, mutta voidaan palata siihen myöhemmin. Mutta tavallaan se, kun Keikkoista ei tullut pääministeriä, niin eihän se tietenkään enää, se on niin rivikansanedustaja, se on eduskunnan puhemies, niin ei se ole enää niin, kuin niin kiinnostava. Ja totta kai niin lännen tiedostelu on tärkeää pitää yhteydessä kaikkein korkeimpiin poliitikkoihin, joilla on todellinen valta ja tieto asioista. Ja sitten se niin pikkusen rauhoittuu tai vähenee tämä yhteydenpito, yhteys ei, ei, katkenut kokonaan, mutta se niinku väheni. Ja tuota, jotain tämmöisiä postikortteja vaikka säilyn siltä ajalta, minkä Rex Bosley on lähettänyt Kekkoselle. Ja näin. Mutta kun Kekkonen nousee niinku, pääministeriksi 50-luvulla, niin tuota, sitten hän on niinku, taas paljon niin relevantimpi ja kiinnostavampi hahmo. Ja, varsinkin kun se nousee presidentiksi, että se niinku, selkeästi huomaa, että niinku, yhteinen kuin on on tiivistynyt sitten sen jälkeen. Mutta varsinkin ensimmäisellä niinku ensimmäisellä presidenttikaudellaan Kekkonen on niinku todella varovainen näiden niinku länsisuhteiden kanssa. Ja tota, vaikka tämä Rex Boslikin, vähän niin valittelee, kun hän ei, kun Kekkonen ei voinut niinku tavata tätä vaikka Tamminiemessä, ei, ei, piti käyttää niinku välikäsiä. Mutta sitten jo toisella presidenttikaudella, 1962 niinku 62 eteenpäin, – Eli sitten Kekkonen pystyy tapaamaan näitä brittitiedustelijoitakin on paljon ikään kuin avoimemmin Tamminiemessä. Mutta jotenkin tämä niin ensimmäinen presidenttikausi, niin silloin se on, on todella niin varovainen ollut näiden tiedustelusuhteiden kanssa. Ja totta kai, kun on niinku ensimmäisen kautena, ja se oli aika niin kriittisiä vuosia vielä tämä 50-luku. Aivan. Oh, Entä sitten taas, jos tarkastelee, tarkastelee sitten vähän pidemmällä aika, aikavälillä? No joo, no siis pidemmällä aikavälillä ö, näkyy hauskasti, että tavallaan tiedustelusuhteet, niin, kuin niin on niin henkilösuhteita. Että se on joku tunnettu tämmöinen niin vanha luotettu ystävä, joka kanssa käydään tätä tiedonvaihtoa. Että Rex Bosley vaikka oli semmoinen. Ja tuota, KGPn puolelta oli, oli Mihail Kotovo oli tämmöinen niin neuvostotiedustelija. Miten muuten nopea välikysymys. Tieskö nää... Tämä Rex Bosley ja tämä toinen, mitä just sanoit, Niin tieskö nämä toisistaan ja siitä, että Kekkonen on tekemisissä kummankin kanssa? No, Mehän ei tarkalleen tiedetä, mutta tota, jossain määrin on varmasti tienneet jollain tasolla, mutta että kuinka tarkasti ja mitä, niin ei ole tietoa. Myöhemmin tiedetään, että neuvostotiedustelu oli, oli soluttanut niin kuin Britannian ulkoministeriön ja niin ulkomaan aika hyvin. Se oli tämmöinen Cambridgein viisikkona tunnettu vakoja jossa yksi jäsen oli vaikka niin CIA ja brittitiedustelun välinen yhdysupseeri, jolloin tavallaan kaikki tieto, mitä kahden johtavan länsimaan välillä tuota, tiedustelutiedon vaihto on ikään kuin mennyt tämmöisen yhden kaksosagentin kautta. Et, tuota, luultavasti Neuvostoliitto oli paremmin perillä – kuin taas niin kuin länsi näistä Kekkosen tiedustelusuhteista Neuvostoliittoon. Mutta varmasti jotain on aavistanut, jos ei ole tarkemmin tiennyt. Mutta totta, on tosiaan niin kuin henkilösuhteita ja siinä niin korostuu tämä niin henkilökohtainen luottamus. Ja sitten taas niin kuin on huomattu, että kun vaikka tämä vilhotikander Kander, tämä amerikkalainen tiedustelupseeri, lähti Suomesta, niin tämä Kekkosen suorayhteys amerikkalaisen katkesi siinä samalla, että ei, ei tullut ketään semmoista – niin kuin vastaavaa henkilöä tilalle. Ja tota, niin tietenkään Kekkonenkaan niin johtavana poliitikkona voi lähteä niin kyselemään tuonne Yhdysvaltaan lähetystä, että, että, hän halusi jollekin kertoa tietoja tai vaihtaa tietoja, että eihän sitä tämmöistä voi tehdä. Ja tota, Sitten taas nämä, niin kokeneet niin ne olisi myöhemmin tullut takaisin Suomeen. Ja sit on taas yhteydenpito niin huomattavasti aktivoitunut. Et vaikka tämä Rex Bosli niin hän lähti 53, se oli 53 vuoteen saakka diplomaattistatuksella Suomessa. Sitten se lähti muihin tehtäviin, sitten se palasi takaisin niin kuin Tukholmaan, ja se oli niin journalistin peitteellä työskenteli. Sitten se pääsi aina välillä niin kuin käymään Suomessa ja hoiti Suomessa operaatioita. Ja sitten taas jossain vaiheessa hän niin kuin joutui lähtemään Suomesta, oli neuvostotiedustelu, oli niin kuin valittanut, suomalaiset, nämä, nämä, pari tyyppiä niin kuin vähän liikaa hankaluuksia täällä. Ja tota, ei haluttu, että tulee, tulee mitään nuottia tai niin asia pääsee lehdistöön, niin sitten taas lähti niin Lontooseen. Ja sitten siinä 63, ihan tarkalleen me ei tiedä näistä Bosliin liikkeitä, koska, koska tiedosteluarkistot on erittäin salattuja ja niin vielä pitkään pysyy salattuina. Mutta pienistä, pienistä tienosirpaleista mä oon pystynyt jonkun verran rakentamaan sitä kokonaisuutta. Voisin 63 Bosli palaa jälleen Suomeen. Ilmeisesti asemapaikka on, on Tukholmassa tai, tai jopa Oslossa, mutta pääsee vierailemaan Suomessa säännöllisesti ja, ja käy tapaamassa Kekkosta ja toimittaa Kekkoselle niin kuin tiedustelupapereita. Ja se on niin kuin ihan hauska, että Kekkosen arkistopapereiden joukosta löytyy 70-luvulta Britannian ulkomaantiedustelun analyysejä ja raportteja niin kuin alkuperäiskappaleina. Ja niissä on niin kuin isot punaiset niin secret-leimat niissä papereissa. Ja tota, aikaisemmin niitä on jotain yksittäisiä papereita on, mutta ne on niin kuin valokopioita. Ne on ehkä tullut suojelupoliisin kautta, ikään kuin siellä toimitettu kopio siitä. Voi sitten 70-luvun, on, on niin alkuperäiskappaleita, että se on, niin kuin, on toimittu nimenomaan Kekkoselle. Ja sitten ehkä suojelupoliisi on saanut siinä ohessa kopion siitä tai sitten ei. Et, et, et se on niin aika kiinnostavaa ja ne on, ne on edelleen, niin kuin, tallessa Kekkosen papereiden joukossa. Itse asiassa tuossa, kun nostit suojelupoliisin, niin, tai suojelupoliisin esille, niin mikä merkitys suojelupoliisilla on ollut kekkoisen aikana yleisesti? Suojelupoliisilla on aika pienet resurssit ollut ja tuota, se huomio on ollut ö, tuolla niin idän suunnassa, koska tavallaan länsi on ollut, läntiset tiedustelupalvelut on ollut ystäviä suojelupoliisin näkökulmasta. Niiden kanssa on käyty tiedonvaihtoa ja sitä on niin pyritty neuvostotiedustelua estämään, estämään Suomessa. Ja tuota, oli tämmöinen armas alhava suojelupoliisin päällikkönä. hän oli siis virkamies, ja tota, niinku kanssa tekemisissä, mutta samalla tavalla kuin tämmöinen niinku virkamies on, on tekemisissä, että tota, toimittaa tietoa pyydettäessä ja, ja, tota, ja, ja oli Supon huomiohan oli kotimaissa kommunisteissa. Eli totta kai niitä seurattiin tarkasti. Eikä tavallaan, koska siis ne uhat oli Neuvostoliitto ja suomalaiset kommunistit, jotka voi suunnitella vaikka vallankaappausta. Ja näin se huomio niinku huomioon on keskittynyt suojelupoliisi, niin on tehnyt yhteistyötä lännen kanssa, mutta tavallaan mitä tarkalleen, niin hirveän vähän tietoa jäljelle, jäänyt jäljelle. On, niin kun, ei tämmöisiä niin pantu paperille ollenkaan, koska ne on niin tulen arkaa tietoa. Ei ne mitään on pantu paperille, niin ne on, ne on salattuna niin ties minne saakka. Olen tota, tuossa kirjassa käyttänyt suojelupoliisin arkistoa. on päässyt sinne niin tiettyihin papereihin perehtymään mutta kokonaisuudessaan se huomio on keskittynyt niin kuin neuvostotiedusteluun. Mutta sitten 70-luvulla poliisin päällikkö vaihtui, alhava jäi eläkkeelle ja tuli tämmöinen arvopentti, joka oli kadettiupseeri ja Mannerheim ristiritaria keskustalainen kansanedustaja, puolustusministeri ollut ja niin kuin Kekkonen, Kekkosen läheinen ja luotettu mies. Ja tota, Pentin kaudella puhutaan, että Suojelupoliisissa tuli tämmöinen presidentin poliisi. Tavallinen tiedonvaihto Suojelupoliisin ja presidentin kanssa niin kuin tiivistyi, koska luottamies oli johtajana. Täältä tuota, ajalta on myös nämä brittitiedustelun originaalikappaleet siellä Kikkosen papereiden joukossa. Tuota, Yhden tämmöisen Rex Postelin lähettämän kirjeen perusteella hän, hän kiittelee siinä, että on saatu tämmöinen hyvä mies Suojelupoliisin päälliköksi ja sitten tota, ö, tää Arvo arvopentti on käynyt tuolla Lontoossa sitten tutustumassa brittitiedusteluun. Ja tämä Rex Boston on toiminut ikään kuin esiliinana tässä vaiheessa. et, et ilmeisesti Boston on ollut eläkkeellä jo, mutta hän on kuitenkin niinku edelleen tämmöinen niinku korkea Suomen asiantuntija ollut ja ikään kuin hoitanut näitä yhteyksiä Suomeen ja sit se henkilökohtaisesti. Ja tota, sitten tässä kohtaa on niinku, on jälleen niinku uudistettu nämä Supon ja Lännen tiedustelun yhteydet? Ähm, se on yksi kappale tässä kirjassa nimeltä Lonto ja Washington, opettaja Tamminiemessä. Äh, mistä tässä oikeastaan on kyse? Joo, äh, siinä käsitellään näitä Kekkosen vierailuita vuonna 1961 Lontoossa ja Washingtoniin, jo joiden tarkoitus oli tosiaan käännyttää Kekkonen länteen ja puhua hänelle niin korkeammalla taholla – mutta tuota, sitä ennen voidaan mennä tähän, tähän minkä mä tai mainitsin, tämä yksityiskohtainen raportti Tamminiemestä, eli Kekkosen kotoa. Ja tota, siinä mulla selvisi, että, että tämä raportti on laatinut tämmöinen brittiläinen opettaja, John Haycraft. Ja oliko tämä raportti nyt sitten tämä operaatio Fred? Joo, se niin liittyy tämä operaatio että tavallaan se raportin kappale, minkä mä löysin, niin se oli mapissa, joka oli operaatiotredia varten se mappi. Ja siellä on niinku tähän trediin liittyviä papereita. Et se, se, raportin kappale oli niinku tarkoitettu jotenkin hyödynnettäväksi tässä operaatiotredissä. Mutta John Haycraft on, on tosi, tää on mielenkiintoinen keissi. Ja, ja, on niinku aikaisemmin on tiedetty, että oli tämmöinen brittiopettaja, joka opetti Kekkoselle ää, englantia. Mutta ei oikeastaan mitään muuta. Mutta tavallaan kun Kekkonen oli, oli saanut kutsut Washingtonia ja Lontooseen. Ja siis Kekkonen hän ei, ei puhunut englantia oikeastaan aikaisemmin. Et niin kuin Saksa oli sen tämmöinen vahva vieraskieli ja, ja ruotsia puhui, mutta tuota, englantia ei oikeastaan. Ja, ja, ja tuota, sitten kun me mietitään, että Kekko siellä on niin 50-luvulla jo toimitettu englanninkielisiä raportteja ja, ja tämmöistä niin kuin tiedustelutietoa. Englanniksi, niin tota, hyvä kysymys, onko se ukko ymmärtänyt yhtään mitään siitä, mitä hänen on toimitettu. Totta kai ei välttämättä tarvi ymmärtää, jotta siinä paperissa on joku vaikutus, että jos saa tiedustelupalvelulta salaisesti leimattua paperia kirjekuoressa ja tiedetään, että se on niin kuin lännestä ja englanniksi, niin vaikka sä et ymmärrä sisältöä, niin se vähän niin kuin osoittaa, että se on tärkeä tyyppi ja sulle toimitetaan tämmöistä. Mutta joo, mut Kekkonen päätti tota kypsässä 60 vuoden iässä, että hän, hän opettelee englannin, ja tota, palkattiin aito britti, kotiopettaja, tämä Heycraft British Councilin kautta Suomeen. British Council on siis tämmöinen Britannian kulttuurisuuden organisaatio, ja, ja me tiedetään, että kulttuurisuuden organisaatioita on, on perinteisesti käytetty niinku tiedustelun peitteenä, ja tota, yleensä elokuvissa ja TV-sarjoissa erinäköiset agentit on kulttuuriattasean peitteellä lähetystössä. Semmoinen mahdollisimman tylsän ja merkityksettömän kuulen titteli. Mutta joo, sitten tämä Heycraft, tämä tulee Helsinkiin alkuvuodesta 1961 ja tuota, muuttaa Tamminiemen asumaan. Ja, ja sitten siellä siis Kekkonen ja, ja Sylvi Kekkonen, hänen vaimonsa, käy ihan kunnon hevoskuuri englantia. Siellä on parhaimmillaan kuusi tuntia päivässä puhuttu englantia. Ja, se on niin aika monen savotta ollut niin vielä virassa oleva presidentti ja muuta. Ja sitten tämä Heycraft, niin tähän, ei siis ole mikään tiedustelupseeri. tiedusteluupseeri. tarkoitetaan tämmöistä niin joka on tiedustelupalvelun palveluksessa ja tota, hänellä on sitten niin kuin ja asiamiehiä verkostonaan että Heycraft, tämä oli ihan niin kuin tunnettu englanninkielinen opettaja kotimaassaan Britanniassa, ja tuolta, sitten hän oli niin kuin hyvä opettaja, niin oli sen takia tänne Suomeen tuotu. Mutta samaan aikaan sille Haycraftille on ilmeisesti annettu tiedustelutehtävä, koska tämä raportti, jonka hän on laatinut, se on, se on hyvin yksityiskohtainen, ja se on niin kuin rakenteeltaan sellainen, että näyttää siltä, kuin hänelle olisi annettu tietty lista kysymyksiä, ja asioita selvitettäväksi, ja hän on ikään kuin vastannut näihin kysymyksiin. Liittyen vaikka niinku päivärytmiin, viikkorytmiin, Kekkosen ilmeisiin käyttäytymiseen, mielenkiinnon kohteisiin, Tamminiemessä käyviin vieraisiin ja tälleen näin. Ja tuota, mä tuossa kirjassakin sanon, niin mun mielestä voi kutsua, että John Haycraft oli, oli niin Britannian agentti, jonka he onnistuivat asuttamaan Tamminiemeen tarkkailemaan Kekkosta. Ja tuota, itse asiassa kenen aloitteesta tämä opetus siis tapahtui? miten, miten tämä sai vielä niin Kuka, kenen idea se oli? Me ei oikeastaan tiedetä, että kenen idea se ihan alkujaan oli. Me tiedetään, että se on niinku tavallaan jotenkin on tullut esille, että, että Kekkonen haluaisi oppia englantia ja sitten Britit niinku järjesti hänelle tämmöisen opettajan. Ja sitten tota, yksi tämmöinen Britannian ulkoministeriössä eli Foreign Officessa siihen aikaan työskennellyt – henkilö, tämä Nicholas Barrington, yli 80 ukko, ollut todella nuorena virkamiehenä siellä. Niin tota, hän on elossa edelleen ja tuota, onnistuin häntä haastattelemaan tätä kirjaa varten. Ja niinku, hän ei enää hirveän paljon niinku muistanut näistä asioista, mutta hän niinku vahvisti, että opettaja John Haycrafta niin lähetettiin pitämään kekkosta silmällä. Ja tota, siellä ulkoministeriössä niin kuin iloittiin siitä, että saatiin niin kuin kekkosen lähelle tämmöinen tyyppi, joka vähän niin kuin vahtii sitä. Ja tuota, tuota, ää, ei se niin kuin me ei oikeastaan tiedä, niin kenelle tämä Heikraft työskentelee. Oliko se niin kuin tiedustelupalvelu, oliko se ulkoministeriö, oliko se tämä IRD, tämä salainen propagandaosasto. Tällaisia asioita ei niin tiedetä, eikä näihin saa niin vastauksia todennäköisesti vuosikymmeniin vielä, jos koskaan. Briteille se työskenteli ja tota, tämä raportti osoittaa, että se niinku oli tiedustelutehtävissä myös täällä. Tota, Sitten totta kai herää kysymys, että tieskö Kekkonen, että tämä mies on tiedustelutehtävissä. Sitäkään ei me ei tiedetä, mutta tota, luultavasti Kekkonen on vähintäänkin aavistanut, että kaikki mitä hän kertoo tai puhuu tälle Britille, niin voi kulkeutua Lontooseen. Et koska Kekkon on niin syvällä siinä tiedustelumaailmassa, on aina pitänyt niinku, mielestä tämän, että tieto voi päätyä muualle. Ja sit koska tämä niinku, maailma on sen verran kierro, niin Keikkunen on luultavasti ajatellut, että kaikki mitä hän sanoo Heycraftille, voi mennä Lontooseen, ja kaikki mikä menee Lontooseen, voi päätyä Moskovaan, koska Lontoossa voi olla kaksoisagentteja, tai tieto voi muuten vuotaa sieltä Moskovaan. Ja, ja jälkikäteen tiedät, että näinhän tosiaan tapahtui. Niin millä tavalla tämä tieto Lontoosta sitten meni Moskovaan? Öö, tämä oli tämä Cambridgein viisikkona tunnettu vakuujarengas, joka tuota, on niin kuin paljon tietoja välittänyt niin kuin brittihallinnosta. Onko nimenomaan sel selkeät näyttöä, että myös sitten Kekkoseen liittyviä asioita olisi mennyt tämän viisikon kautta? Öö, ei. Ei niin tarkalleen tiedetä, mitä kaikkea siellä on mennyt. Mutta ainakin, että on mahdollista. Se on mahdollista ja hyvin todennäköistä. Tuota, Voisi olla, että neuvostotiedustelu on jo heti 40-luvun puolivälissä saanut tietää, kun on tavannut brittitiedustelijoita ja sitä kautta on mennyt, mennyt tietoja. No Voisi oikeastaan mennä siihen, että, että millä tavalla tämä opettajan istuttaminen Tamminiemme, jos tämän, tämän, asian näin kuvailisi, niin miten se nyt sitten liittyi tähän operaatio-threadiin? Miten, miten, ne oli kytköksissä toisiinsa? Se on, se on hyvä kysymys. Tässä operaatio Tredissä oli kysymys siitä, että toimitetaan Kekkosille ja muille valtion päämiehille tämmöisten kylmän sodan kuumien polttopistemaiden valtion päämiehet, jotka ikään kuin ovat valtablokkien välissä ja näitä niin maista, joiden kohtalosta taisteltiin niin Itä-Länsi taisteli niin näiden valtionpäämiehiä toimitettiin erittäin salaista tiedusteluteitse hankittua informaatiota, joka liittyy kommunismiin ja muihinkin maailman tapahtumiin. Niin tuota, ainakin tämän raportin pohjalla se on käyty läpi Kekkosen niinku Kekkosen mielenkiinnon kohteita, että niinku mistä asioista hän on kiinnostunut, ja mistä asioista hän niinku saa tai ei saa tarpeeksi tietoa. Siinä sitten kun nämä niinku operaatiot redissä, räätälöitin henkilökohtaisesti näitä, näitä, papereita näille koodihenkilöille. niitä niinku Heikraftin kuvauksista varmasti ollut apua siinä, että on niin kuin pystytty Kekkosen tavalla juuri häntä varten räätälöimään sitä tiedustelutietoa. Tota, tämä IRD, tämä salainen propagandaosasto, niin tämä toimi niin, että tiedustelupalvelu ja, ja niin muut, jotka keräsivät tietoa, niin toimitti sitä tälle IRDlle ja sitten he ikään kuin jalosti sen tiedon eteenpäin eri propagandatarkoituksiin, että oli tämmöisiä niin kuin lehdistöön syötettiin jonkun verran tietoa, aika paljonkin tietoa, joka meni jopa Suomessa niin kuin läpi lehdistössä, niin kuin isoja määriä artikkeleita aika suoraan. Ja tätä on aikaisemmin tämmöinen Marek Fields niminen tutkija on tehnyt Suomessa uraurtavaa tutkimusta tähän liittyen, ja tuota, näistä on, näistä on niin kuin tutkijat tietäneet tuossa 2000-luvun 2000-luvulla ja 2010-luvun alussa. Mutta sitten IRD on paljon enemmän tämmöisiä paljon salaisempia operaatioita, kuten tämä Operaatio Tred. Ja todella paljon me ei tiedetä, mitä kaikkea tämä IRD on tehnyt. Että tämä aineisto, mikä mulla on kirjassa, niin tämä, on, tämä on avattu 2010-luvun lopussa tutkijoiden käyttöön. Ja edelleen osa mapeista on ihan kokonaan salattuja osasta on pelkkä otsikkotieto ja osasta on, niin kuin, papereita, joista on peitetty kokonaisia kappaleita, kokonaisia sivuja, yksittäisiä sanoja. Ja tämä niin kuin, munkin aineisto on ikään kuin vain pintaraapasu tämän IRDn tämmöisiin, niin kuin, kaikkein salaisimpiin operaatioihin. Onko tähän liittynyt semmoista, että Kekkoselle olisi myös annettu jotain tiedustelutietoa sitten Neuvostoliitosta tai esimerkiksi Suomessa toimivista kommunisteista. Eli toisin, toisin sanoen, että onko onks Kekkonen ja ehkä Suomen muukin valtiojohto sitten jollain tavalla ihan suoraan hyötynyt siitä, että nyt ollaan saatu jotain sellaista tietoa, mitä muuten sitten ei välttämättä oltaisi saatu niin helposti? On viitteitä siitä, että länsi on toimittanut tietoja kommunisten liikkeestä. Varsinkin, jos sanotaan kommunistinen puolue on, Suomen kommunistit on käynyt Moskovassa, ja länsitiedusten on kautta saanut tietoa, mitä siellä on keskusteltu. E, tämmöisiä on varmasti toimitettu Suomeen, mutta tuota, onko ne toimitettu tämän IRDn kautta, onko ne toimitettu suojelupoliisin kautta, onko Rex Bosley kertonut niitä suullisesti Kekkoselle, että varsinkin 60-luvulta lähtien korostuu nämä Boslin ja Kekkosen henkilökohtaiset tapaamiset. Että tavallaan kun Bosley pääsi taas käymään Suomessa, Nehän pystyivät tapaamaan Kekkosta. Silloin voitiin suullisesti käydä läpi asioita. Ei niitä aina välillä näkyy, että Kekkosen presidentin viikko-ohjelmista on raivattu tilaa, kun tämmöinen brittiläinen tiedustelukseeri on saapunut Suomeen tapaamaan Kekkosta, että on koko ilta raivattu tyhjäksi ehkä, ehkä seuraava aamukin, että jos siinä on vähän viskejä tullut juotua, niin ei tarvitse heti, heti seuraavan aamun aikaisin lähteä tapaamisiin. Tämä suullinen tiedonvaihto, niin tässähän on hirveän vähän tietoa tietenkään säilynyt. Keikkoisen päiväkirjoissa, jotka olen käynyt tätä varten läpi, niin on yksittäisiä mainintoja. Eh, jo saattaa olla vaikka, että Bosli luonani aamiaisella ja jo 20. kerta, josta voidaan päätellä, että aika tiuhan on tullut käytyä siellä. Aivan. Ähm, mitä sä muuta sanoisit, että kuinka paljon... Suomi on yleisesti hyötynyt sitten tästä länneltä tulevasta tiedustelutiedosta. Että jos, jos miettii vaikka sitä, että kuinka merkittävässä roolissa se on ollut Suomen itsenäisyyden säilymisen kannalta. Että jos, jos mitään tämmöistä, to, toki siis tämä nyt on ihan täysin spekulaatio, mutta että jos tämmöistä tiedonvaihtoa ei olisi ollut, ja jos länsi-Britit ja, ja amerikkalaiset ei olisi pyrkinyt vaikuttamaan kekkoseen, niin... Onko sulla arvausta siitä, että olisiko historia kuitenkin toistunut kutakuinkin samanlaisena vai olisiko sit voinut tapahtua jotain muuta? No, tämähän on hirveän kiinnostava kysymys. Ja tuota, ylipäätään kun mietit, että miten tämä niin käännytysoperaatio on vaikuttanut Kekkoseen ja noissa tota, näissä, niin propagandapapereissa, mitä olen löytänyt näihin operaatioihin liittyen, niin siellä nämä niin Britit vaikka pyrkii itse arvioimaan Tähän tämähän on ihan hemmetin kallis operaatio tämän, että räätälöidään tietoa henkilökohtaisesti ja toimitetaan salaisen kanavan kautta. niin onko tästä mitään hyötyä, koska niin kuin, totta kai niukat resurssit on ollut kaikilla. Ja sielläkin aika hyvin todeta, että ei, niin hirveän hankalan todentaa, että mikä se tämmöinen vaikutus on. Propagandassa on aina vähän se ongelma, että oikein tiedetään, miten se vaikuttaa – ehkä joskus jälkikäteen, jälkikäteenhän me tiedetään, että niin kuin lännen propaganda oli tämmöistä niin kuin kulttuurivaikuttamista ja kulttuuripropaganda on nyt tutkittu viimeisen 10-20 vuoden aikana yhä enemmän. Ja jota nähdään, että kyllä tämä niin kuin länsikulttuuri ja tämä niin kuin voitti sitten kylmän sodan. Muuten niin kuin miten aikalaiset pystyvät sitä arvioimaan, niin se on hirveän vaikeaa. Mutta tuota, siinä 50-luvun lopulla, kun yöpakkasten jälkeen länsi niin aloitti tämän tiiviin yhteydenpidon kekkoseen, niin tota, kyllä siinä näyttää jonkinlainen vaikutus olleen, että Kekkonen itse alkoi tehdä myös niin aloitteita lännen suuntaan. Että hän niin yritti kutsua Yhdysvaltain presidentti Eisenhoweria Suomeen vierailulle, ja Britannian pääministeri Harold MacMillania Suomeen vierailulle. Ja toki huonolla menestyksellä ei hän kumpikaan tullut tänne. Mutta tavallaan Kekkonen niin selkeästi teki tämmöisiä, aloitteita, joilla hän itsekin pyrki kehittämään omia niinku suhteita länteen. Ja Kekkonen tiesi varsinkin, että tää niinku amerikkalaisten suuntaan on tämmöinen niinku molemminpuolinen luottamuspula. Britteihän sillä kulki niinku suora yhteys näiden tiedostelumiesten kautta, mutta tää niinku Amerikkaan se yhteys niin se, se oli välikäsien kautta ja, ja se oli niinku paljon huonompi. Ja Kekkonen vaikka pyrki itsekin saamaan itselleen kutsua niinku Yhdysvaltoihin tapaamaan niinku, maan korkeinta johtoa. Ja tuota, voidaan ajatella, että, että niin kuin diplomaattien tämmöinen yhteinen ja että tulivat tapaamaan keikkosta, toimitti papereita, niin se on varmasti niin kuin rohkaisut, että hei, että Länsi ei ole hylännyt meitä, että Lännessä kiinnostaa, että mitä täällä tapahtuu, Länsi haluaa tukea meitä, tavallaan, että tässä on niin kuin tämmöinen oljenkorsi, että niin kuin pitää itsekin vähän niin kuin sinne päin olla aktiivinen, että koska Kekkonen tiesi, että välit oli huonot ja ja tuota, tiedätte, että nämä niin Kekkosen poliittiset vastustajat, eli niin oikeistolaisemmat poliitikot vaikka, vaikka kokoomuksesta ja ö, sosiaalidemokraattien tämä niin tannerilainen oikeistopuoli, niin ne piti paljon läheisempää yhteyttä amerikkalaisiin diplomaatteihin. Ja, ja ne sitten samaan aikaan musta haukku Kekkosta, minkä kerkeessä. Ja tavallaan tämä kuva Kekkosesta, niin kun lännessä saatiin, Kekkonen on vähän niin kuin tämä myy kohta kommunisteille Suomen niin se kai perustuu aika pitkälti se, että näin kikkuu sen poliittisen vastustajan musta maalas häntä länsidiplomaateille, jotka taas raportoi siitä omalle ulkoministeriölleen. Kun tiedon hankintahan menee, menee niin, että diplomaatti käy tapaamassa suomalaista poliitikkoa, poliitikko kertoo jotain, diplomaatti kirjoittaa raportin, lähettää sen oma ulkoministeriönsä, jossa kerätään nyt raportteja ja katsotaan, jaha, tämmöinen näkemys joltain. Ja sitten kun nämä länsidiplomaatit tapasivat usein vain sen poliittisia vastustajia, niin se kuva oli aika niin kuin värittynytkin, mikä niin kuin länteen välittyi. Kekkon ikään kuin pyrki itse oikaisemaan sitä kuvaa tapaamalla suoraan näitä korkeimpia johtajia. Et siinä on sama logiikka kuin tässä niin KGP:n kanssa toiminnassa, että tavallaan halusi mahdollisimman, Kekko halusi päästä niin kuin suoraan sinne korkeammalle taholle niin kuin vaikuttamaan ja puhumaan. Ja sillä tavalla, että niin pystyy tekemään muutoksen. Ja sitten taas niinku ulkoministeriön pikkudiplomaattien kautta, niin sehän niin oma viestinsä se häviää jonnekin sinne. Että on niin parempi aina pyrkiä kaikkein korkeammalle taholle. Aivan. on tässä näin mainittu muitakin vielä tämmöisiä operaatioita, esimerkiksi tämä operaatio Elder. Niin mistä siinä oli kysymys ja miten, miten se sitten liittyy tähän operaatio Threadiin? Joo, ihan tarkalleen näiden eroa mä en ole saanut selville. Tuota, monissa asiakirjoissa viitataan niin operaation Elder kautta Thread tai Elder ja Thread. Puhutaan niin Elder-sarjan papereista. Elderhän tarkoittaa, se voisi kääntää suomeksi vaikka kylän vanhimmaksi tai tämmöiseksi. Ja Thread on lanka, suomeksi tämmöinen niin kuin linja tai yhteys. Jota, mun arvio on, Tämä ehkä selvii sitten parinkymmenen vuoden päästä, kun loput arkistot avautuu. Mutta minun silmiin se näyttää siltä, että nämä operaatiot oli vähän niin kuin yksittäisiä operaatioita, joihin liittyy tämä salainen kanava, ei tämmöinen niin kuin lanka johonkin korkeaan valtiojohtajaan, johon pidettiin yhteyttä ja johon sitten niin kuin jolle toimitettiin tätä kanavaa pitkin tietoja. Ja sitten tämä Elder – senkin voi katsoa viittavan niin näihin kylän vanhimpiin, eli tämmöisiin vanhoihin valtiomiehiin. Elder oli ehkä pikemminkin niin tämä aineiston valmistelu. Että oli tätä niin kuin, puhutaan sanitoidusta tiedustelutiedosta, eli niin tiedustelutietoa, josta on jätetty vähän jotain pois, että vaikka se alkuperä käy ilmi, niin nämä niin Elder-sarjan paperit oli tämmöistä niin sanitoitua tiedustelutietoa, jonka sitten saattoi toimittaa näille ulkomaisille valtionpäämiehille. Ja sitten näissä niin papereissa määritellään, että, että, vaikka me puhutaan niin kuin propagandasta, niin propagandahan ei, ei ollenkaan ole tämmöistä niin kuin värittynyt välttämättä. Et propagandassa on niin kuin eri asteista propagandaa. Puhutaan valkoisesta, harmaasta ja mustasta propagandasta. Ja valkoinen propaganda on vaikkapa tämmöinen niin kuin kansallinen urheilulähetys on valkoista propagandaa – et siinähän niinku, selostushan ei Suomen Ruotsin jälkeä on millään tavalla niinku neutraali ja objektiivinen, vaan sinulla on niinku, reippaasti Suomen puolella ja, ja kaikki niinku, tietää sen. Ja sitten taas harmaa propaganda on, on niinku, tämmöistä materiaalia, jonka alkuperä ei ei tiedetä. Ja musta propaganda on, on niinku, vaikka valeuutisia, että vaikka niinku, sodan aikana saattoi olla Länsi-Euroopassa saksankielinen radiokanava, joka lähetti saksankielisiä uutisia, mutta todellisuudessa oli niin kuin brittien pyörittämä. Ja se ikään kuin, niin kuin tavallaan syötettiin siellä propagandaa ja tietoja, joita saksalaiset luulivat kuuntelevansa saksalaiselta radiokanavalta. Ja tämmöisiä mustan propaganda-operaatioita, niin IRD järjesti niitä Suomessakin Helsingin nuorisofestivaalin aikana. Tämmöistä niinku valeuutiskirjettä lähetettiin. Mutta tuota, Joo, itse asiassa sulla on myös yksi, yksi, luku tai yksi kappale näistä nuorisofestivaaleista, niin sitä, sitä voisi vielä vähän avata. <totipäivät> joo, mä menen kohta, mä vielä jatkan vähän tuohon äskeiseen. Tuota, niinku tieto, mitä niinku lähetettiin näille valtionpäämiehille, niin asiakirjoissa määriteltiin, että, että se pitää olla ikään kuin mahdollisimman totta ja me niin kuin värikäs tai tämmöinen niin propaganda-aspekti pitää jättää niin kuin mahdollisimman pieneksi. Ja, tuota, Briteissä oli jo niin sodan jälkeen havaittu, että, että tosiasiat on parasta propagandaa. Että vaan tämmöistä niin kuin valheellista tietoa ei välttämättä kannattanut levittää, koska sitten kun siitä jäi kiinni, niin se niin kuin uskottavuus niin kuin romahti – niin tavallaan niin ja muillekin valtionpäämiehen toimitettiin niin mahdollisimman ikään kuin oikea ja faktuaalista tietoa, mutta ne faktat oli, oli niin valikoitu hyvin tarkasti. Totta kai, että ne tukee niin sitä omaa, omaa aatetta ja niin omaa tätä niin lännen näkökulmaa. Mutta sitten kun tullaan sinne Helsingin nuorisofestivaaleihin ja tota, niin se, sen voisi myös vielä kysyä, että ää, milloin nämä nuorisofestivaalit sitten oli, tai niin kuin, että missä, missä vuodessa nyt sitten ollaan? Joo, nuorisofestivaalit järjestettiin Helsingissä vuonna 1962 kansainvälisen nuorison ja ystävyyden festivaali. Ja se oli niinku tämmöinen sosialistisen maailman kulttuurifestivaali, joka oli niin kuin neuvostopropaganda. Se oli, niin oli ikään kuin tämmöinen demokraattinen nuorisojärjestö, joka sen järjesti, mutta se oli Neuvostoliiton ohjailemaa. Ja nämä niin nuorisofestivaali, nämä, nämä, oli osa tätä kylmän sodan kulttuuritaistelua. Ja tuota, sit kun nämä tuli, äh, suomalaista ne ollenkaan halunnut tämmöisiä nuorisofestivaaleja Helsinkiin, koska pelättiin, että ne niin muuttaa Helsingin tämmöistä niin kylmän sodan taistelutantereeksi. Ja, tuota, ja, niinhän siinä sitten kävikin. Ja tämä länsimaailma pyrkii, länsivallat, Yhdysvallat Britannia ja Ranska pyrkii monin tavoin ikään kuin estämään, ettei näitä festivaaleja tulisi tänne Helsinkiin. Ja jos ne tuleekin, heidän niin ne mahdollisimman totaalisesti. Mutta nämä nuorisofestivaalit käsitteenä on varmaan monilla aika tuntematon. Että näin niin hirveän paljon ei ollut esillä. Mutta kyllä se oli siis iso tapahtuma, johon tuli niin kuin tuhansia ulkomaisia vieraita. Ja sitä voi niin verrata vaikka Helsingin olympialaisiin – jotka kaikki tiedetään vuodet 52. Ja tuota, no sitten kun tämä niinku länsi pyrkii niinku kaiken tavoin niinku sabotoimaan ja torpedoimaan näiden järjestelyjä ja samaan aikaan suomalainen oikeisto ja ylioppilasnuoriso oli niinku kovasti näitä vastaan. Ja, ja pyrittiin kaiken tavoin niinku hankaloittamaan näitä. Esimerkiksi varattiin etukäteen festivaaliajalta niin hotellit ja majoitustilat – käyttöön, ettei nämä festivaalijärjestäjät voisi vois majoittaa näitä niin kuin maiden tai muiden maiden vieraita näihin tiloihin ja tämän tyyppisiä. Sitten tämä IRD nuorisofestivaali on jonkun verran tutkittu aikaisemmin, tämä Joni Gregola on tehnyt kattavan kirjan kymmenisen vuotta sitten tästä Helsingin nuorisofestivaaleista ja muutama muukin tutkija niitä, niitä käsitellyt. Mutta semmoista, mitä niin kuin uutta tietoa olen löytänyt, liittyy nimenomaan tämän IRDn toimintaan ja siihen, miten tämä niin läntiset tiedustelupalvelut toimi täällä Helsingissä ja miten ne vaikka piti yhteyttä näihin suomalaisiin ylioppilasnuoriin, jotka ikään kuin organisoista festivaalin vastustusta Suomessa. Ja ne on aika niin kuin hyvin toiminut aikoina aika organisoidusti, mutta näyttää siltä, että aika vahvoja todisteita sen puolesta, että ne on saanut niin kuin tarkat ohjeet lännestä, että näin kannattaa niin kuin toimia ja nämä ovat niin hyviä keinoja estää näitä festivaaleja. Mutta sitten tämmöinen yksi ä, brittien mustan propagandan operaatio oli tämmöinen niin valeuutiskirje. Ja tota, nykymaailmassa me saadaan tietoa joka puolelta, monin tavoin niin TV-stä, internetistä, lehdistä. Mutta 60-luvun maailmassa tieto oli paljon, paljon rajatummin käytössä. Ja vaikka tämmöinen niinku uutiskirje saattoi olla niinku hyvin merkittäviä ja niinku postin kautta toimitettu kirjallinen tieto, erilaiset lehdet olivat niinku todella merkittäviä tietokanavia, niin Britit kehitti tämmöisen niinku Helsingin nuorisofestivaalit valeuutiskirjeen, jossa oli nuorisofestivaalien niinku virallinen logo. Sitten yläpuolella oli, oli lueteltu pohjoismaiset pääkaupungit, jotta oikein voidaan niinku yksilöidä, että mistä mistä kaupungista on niin kuin ja Se niin kuin näytti siltä, että se on tämän niin kuin niin kuin lähettämä virallinen uutiskirje. Ja sitä lähetettiin niin ystävyysorganisaatioille, nuorisojärjestöille eri puolille maailmaa. Mutta sisältö oli, oli tekaistua. Ja, tota, ja se oli millä, on niin kuin... millä tavalla tekaistua? No siellä oli kaikki keksittyjä juttuja ja saattoi olla esimerkiksi vaikka niin kuin kerrota, että kuinka nyt on niin vaikeaa näitä festivaaleja järjestää tai niin kuin, että tosi huonosti menee ja, ja tämmöistä niin kuin pyrittiin ikään kuin sekoittamaan ja niin kuin romuttamaan niiden uskottavuutta ja muuta. Ja tämä, tämä tehtiin tosi tarkasti. Ne oli niin kuin katsonut, että millä kirjoituskoneella ja kirjasin tyypeillä ne niin kuin kirjat laaditaan jotta niitä ei pysty niinku jäljittämään, ne on niin kuin brittien laatimia, ne taisi jopa käydä ostamassa jostain Oslosta kirjoituskoneita ja paperia, jotta se niin näyttäisi, että se olisi vaikka niin Oslosta lähetetty tämä uutiskirja. Sinne niin kirjeet tehtiin Lontoossa, ja sinne niin vietiin, että ne postitettiin näistä niin kuin maista. Ja sitten siinä mainittiin vaikka nämä neljän Pohjoismaan pääkaupungin niin yhteydessä, että jos olisi vain niin yksittäinen kaupunki mainittu, niin tavallaan sen kaupungin niin kuin väkiä. Järjestöt olisivat tajunneet, että eihän tämä on meidän lähettämä, että tämä on, että tämä on jonkun tämmöinen operaatio käynnissä. Mutta sitten kun se on neljä lueteltu, niin norjalaiset ajattelee että varmaan joku ruotsalaista juttu ja ruotsalaiset ajattelevat, että tämä on varmaan joku suomalaista juttu. Tavallaan se alkuperä oli vähän niin häivytetty ovelasti siinä. Että tämä oli yksi esimerkki tämmöisestä niin mustan propagandan operaatiosta. Aivan. No Sitten sinulla on kanssa vielä tässä mainittu Nootti-kriisi, niin mikä on sitten taas vielä ollut ennen, ennen näitä nuorisofestivaaleja, mutta et miten, miten sitten Nootti-kriisi, Kekkonen ja läntiset tiedustelupalvelut liittyy toisiinsa? Nootti-kriisi, joka tuota, kertauksena kaikille, jotka ei ole, ei ole niin syvällä Suomen kylmän sodan historiasta, niin Neuvostoliitto lähetti loppuvuodessa syksyllä 1961 Nootin, jossa ehdotettiin konsultaatioita, YYA-sopimuksen mukaisia konsultaatioita. Ja tuota, tämä oli siinä mielessä paha juttu, että se olisi voinut tarkoittaa vaikka yhteisiä sotaharjoituksia Neuvostoliiton kanssa ja, ja tavallaan niin kuin Neuvostoliitto yritti sillä vähän niin sitoa Suomea itseensä. Ja tuota, tämä nootti lähetettiin, kun keikko oli Yhdysvalloissa vierailulla. Tuota, sitten on tämmöinen kuuluisa kuva, jossa Havaipaidassa Kekkunen ja Karjalainen ja muita se olikaan mukana, niin lukee sitä nuottia. Ja, ja tuota, olisi ulkopoliittinen kriisi. Niin Käynnissä tästä Kekkunen hajotti eduskunnan. Tämän jälkeen palasi jossain kohtaa Suomeen. Ja sitten tavallaan niin kuin lännessä ja Suomessa pelättiin, että mitä nämä konsultaationeuvottelut on ja niin miehittääkö vaikka Neuvostoliitto Suomeen ja mitä niin tapahtuu. Ja, ja tämä nootti on on tämmöinen aika Suomen poliittisessa historiassa niin kiihottava aihe ollut. Että siitä on kirjoitettu paljon, esitetty niin kuin paljon teorioita. Tilasi ne itse nootin Neuvostoliitosta, mitä neuvostoliitto pyrki sillä noutilla niin aiheuttamaan. Tässä on tutkijat on aika erimielisiä, mutta semmoinen konsensus on, että se on ikään kuin tämmöinen monikärkiohjus. Neuvostoliitto pyrki niin kuin monta eri omaa asiansa ajamaan sillä nuotilla. No, mutta tämä nuotti on tavallaan sitten sivujuonne. kiinnostavaa, mitä tapahtui sen nuotin jälkeen, kun Kekkonen oli palannut Suomeen Yhdysvalloista. Niin, tota, tää, professori Juhana Aunesluoma löysi parikymmentä vuotta sitten Yhdysvalloista tämmöisen erittäin salaisen raportin, jossa Kekkosen vanha ystävä, nimeä ei mainittu, oli tullut tapaamaan Kekkosta Suomessa – Tuoreeltaan tämän nuotin niin jälkeen ja niin kuin kyselemään, mikä tässä on homman nimi. Ja, ja tämä on todennäköisesti ollut Rex Bosli. Minun vaikea keksiä kukaan muu se on voinut olla, koska tämä henkilö on, niin kuin, on ollut niin kuin vanha ystävä, luotettu ystävä, jonka voi lähettää tämmöisessä tilanteessa niin kuin hankkimaan tietoa paikan päältä. Sitten hän on niin kuin raportoinut tiedosta niin Lontooseen ja, ja Washingtoniin. Ja tämä osoittaa tämmöisen salaisen tiedustelukanavan merkityksen. Eli jos tulee ulkopoliittinen kriisi, jossa on paljon väärää tietoa leviää lehdissä ja, ja tota, muualla on paljon spekulaatiota ja huhuja, niin tavallaan Briteillä on ollut tämmöinen, tämmöinen tiedustelumies, jonka voi lähettää suoraan tapaamaan Suomen presidenttiä henkilökohtaisesti, joka ihan kuulee keittiön kautta, tiskin alta suoraan tiedot, että mistä nyt on kyse. Ja kun ajattelee, että kaveri, joka on tunnettu, niin kuin on tuntenut sen toistakymmentä vuotta, niin se on ihan eri asia, joka puhuu suomea, on niin kuin vanha, vanha ryyppykaveri. On ihan eri asia puhua tämmöiselle miehelle kuin jollekin tämmöiselle vaihtuvalle suurlähettiläälle, joka on ollut ehkä pahimmillaan muutama viikon vasta Suomessa, joka ei puhu mitään yhteistä kieltä. Sitten olisi joku tulkki vielä huseeraamassa paikan päällä ja kaikki olisi tosi tämmöistä virallista ja mutta tämä yksi dokumentti osoittaa, miten tätä salasta kanavaa käytettiin. Ja sitten tota, tarkkasilmäinen historian harrastaja tai tutkija voi ihmetellä, että minkä takia länsimaiset suurlähettiläät ei käynyt tapaamassa Kekkosta ollenkaan tämän niin nuottikriisin alettua. Ne vasta niin tapas Kekkosen useamman viikon nuotin jälkeen, ennen kuin Kekkonen oli matkalla Neuvostoliittoon neuvottelemaan Rutsovin kanssa tästä ne, niin kysymyksestä Että tavallaan voisi kysyä, että, tämä on niin, iso asia ollut, että minkä takia suurlähettäjät ei ole heti kiirehtinyt Kekkosen luo. Mutta se niin selittyy tällä, että on tämä luottokontakti on käynyt jo hankkimassa kaiken mahdollisen tiedon. Öm, yksi, mikä tulee tässä mieleen vielä, että mikä, jos nyt tarkastellaan tätä kirjaa kokonaisuudessaan, että – mitä kaikkia lähteitä sä tässä näin käyttänyt? Että jos, jos katsoo ihan tänne kirjan, kirjan loppuun, niin täältäkin löytyy, löytyy tota aika pitkä, pitkä, lista näistä tota, ähm, lähteistä. Äh, sitten vielä mainitsit, että tässä sun väitöskirjassa saa tarkastellut niitä vielä, vielä pidemmin, mutta et miten, mitä kaikkea niistä lähteistä voisit vois kertoa? No niin, tärkein lähdeaineisto ja semmoinen uusi lähdeaineisto, on tämä niin kuin Lontoon kansallisarkistosta niin kuin löytynyt. Ja niin kuin ulkoministeriön, tämä IRD, tämä propagandaosasto, niin tämä on niin kuin ulkoministeriön alla toimii. Eli niin IRDn arkistoaineistot ja sitten tämmöinen muu Britannian ulkoministeriön Suomea koskeva arkistoaineisto. Se on niin kuin tärkein arkistoaineisto. Siinä on käyttänyt Suomesta niin kuin eniten kekkosarkistoa, eli siis Orimattilas on tämmöinen Urokekkosen arkisto, joka on niin Kekkosen henkilöarkisto, että hän on sinne tallettanut omia papereita, ja sehän on löytänyt vaikka näitä läntisiä tiedostelupapereita ja näitä niin kuin IRDn Kekkoselle lähettämiä papereita. Sitten tota, Supon arkisto, muutamia tämmöisiä ihan niin kuin keskeisiä löytyjä on, on niin kuin sieltä tehnyt, ja totta kai se on aika, aika suppea, määrä, mitä niin supo antaa edes, edes, tutkimusluvan kanssa tutkijoiden käyttöön. Ja varsinkin niin kuin länsiyhteistyöstä ei ole, ei ole, joko pantu paperille tai, tai ainakaan niitä ei anneta tutkijoille. Mutta siinä on niin jonkun verran nojannut aikaisempaan kirjallisuuteen. Juhani Suomen massiivinen kekkos -elämäkertasarja on, on niin kuin, siellä on käyty näitä asioita niin kuin jonkun verran sivuttu. Ja siinä on semmoinen hyvä, hyvä niin pohja, tutkimukselle ja oikeastaan kaikille Kekkostutkimukselle, mitä, mitä Suomessa on tehty. Mutta sitten semmoinen ehkä erikoisin lähde, mikä mulla on ollut käytössä. 70-luvulla valmisteltiin Kekkosen muistelmia. Kekkonen suunnittelee, että hän, hän voisi jäädä eläkkeelle ikään kuin presidentin virasta ja keskittyä kirjoittamaan omia muistelmiaan – että tämä Kekkos Arkisto Orimattilassa tämmöinen Hovilan kartano oikeastaan hankittu niin tätä varten. Että Kekkonen keräsi sinne arkiston aineistoa omia muistelmiaan varten. Tuota, sitten 70-luvulla Otava oli tässä valmistelemassa näitä Kekkosen muistelmia. Ja tämä nuori toimittaja Maari Tyrkkö oli mukana tässä projektissa. Ja Maari sai tehtäväksi niin kuin haastatella Kekkosen hyvin tuntevia henkilöitä tausta-aineistoksi presidentin muistelmatyötä varten. Ja sitten oli niin kuin laadittu, oli pari Kekkosen tämmöistä niin kuin läheistä kaveri oli laatimassa nimilistaa, että ketä kaikki olisi hyvä haastatella. Ja sitten nimilista vietiin Kekkoselle, ja Kekkonen lisäsi sinne muutaman nimen. Ja yksi näistä oli Rex Bosley, eli tämä brittien tiedostelupseeri. Että ajatellaan, että Kekkonen itse nimeää Britannian ulkomaan tiedustelun, niin läheisimmäksi kaverikseen tai yhdeksi läheiseksi kaverikseen, joka tuntee hänet erittäin hyvin, joita kannattaa haastatella hänen niin kuin muistelmiaan varten. Niin se, se kertoi aika paljon. Ja tota, mä satuin niin huomaamaan, että tämmöistä on niin suunniteltu. Ja tota, kysyin Maari Tyrköltä, että tota, kävitkö koskaan haastattelemassa Rex Boslia, ja tuota, jos kävi, niin onko sitä tallessa jossain. Ja, ja tuota, se oli tallessa. Ja tuota, sitä haastattelua ei aikaisemmin käytetty missään tutkimuksessa. Ja siinä tämä Rex Bosley kertoo, miten hän on tutustunut Kekkoseen, mitä kaikkea he ovat puuhanneet yhdessä niin 40-50-luvulla ja, ja tuota, myöhemminkin. Ja tuota, se on aikamoisen kiinnostava niin kuin lähde. lähde. Ja tuota, Totta kai niin kuin historian tutkijana ajatellaan, että me, niin kuin muistitieto, niin siihen pitää aina hirvittävän kriittisesti suhtautua. Joo, just, just yksi kysymys, mikä tuli mieleen, on just se, että, että kuinka luotettavana sä itse pitäisit näitä lähteitä ihan tämän, tämän takia, että, että just se, että, että on mahdollista, että asioita ei välttämättä muisteta niin hyvin, vaikka tarkoitus olisi. Ja sitten toinen on se, että, että onko mahdollista, että sitten sit tarkoituksella historiankirjoitusta tai muistelmia sitten väritettäisiin johonkin suuntaan. Että jos nämä kaksi asiaa ottaa huomioon, niin miten, miten se arvioisit? Joo, siis muistitietohan on perinteisesti pidetään hyvin epäluotettavana tietona, koska ihmisen muisto värittyy ajan myötä niin kuin muistikuvat muuttuu ja muuta. Mutta sitten samaan aikaan puhutaan niin tiedustelumaailmasta, josta ylipäätään hirveän vähän mitä aineistoa saatavilla. Niin, niin kuin historian tutkija ei voi sivuuttaa muistitietoa, mutta tavallaan siihen pitää niin kuin, suhtautua niin, että se on nyt tämän yhden muistelijan näkemys asiasta. Ja, tota, mä, mä, käytän tuossa kirjassa vaikka niin kuin, suoria sitaatteja vanhoistakin tapahtumista, jotka on niin kuin, muistivaraisia. Ja niihin pitää suhtautua, niin kuin mä oon tuolla sit kertonut, että niin kuin, pitää suhtautua tämmöisenä niin kuin, ajankuvina, ei niin objektiivisena historiallisena tietona mutta tavallaan sitä muistitietoa ei voi niinku sivuttaakaan. Ja sitten pitää aina niinku arvioida, että mitä, miten se on niinku syntynyt, niinku ylipäätään kaikki tämmöiset historialliset lähteet. Että tavallaan mitä varten ne on tehty, onko se tekijällä ollut joku ketun häntä kainalossa, kun se on tehnyt ne. Jos puhutaan vaikka niinku ihan tämmöisistä virallisista ulkoministeriön raporteistakin, jotka on niinku virkatyönä tehty ja tämmöistä, niin, niin nämäkin tota, niin kuin mä aikaisemmin sanoin vaikka, että länsimaisten diplomaattien raportit saattaa olla hyvin värittyneitä, koska heidän lähteensä Suomessa oli Kekkosen poliittinen vastustaja. Niin tavallaan, ei nekään ole niin objektiivista tietoa. Mutta sitten näitä kaikkia niin yhdistelemällä, vertaamalla keskenään, pystytään niin kuin jollakin tavalla paikantamaan, että ehkä jotain tämän tyyppistä on, on niin kuin tapahtunut. Että tota, mä oon kirjassa niin kuin, mä oon pyrkinyt kaikille muistitiedolle – etsimään niin kuin vahvistuksia jostain muualta, aina, aina se ei ollut mahdollista. Voit Jos ottaa vaikka tämän, tämän Rex Boslin haastattelun esimerkiksi, niin siinä hän kertoo tämmöisen erikoisen tarinan ö, siitä, kuinka hän on, hän on sohvan alla hallitustunnusteluiden yhteydessä. Niin, niin tämä tarina on semmoinen, että Kekkonen itse pyytää, oli niin pyytänyt maari Tyrkköä, että kysy Rexiltä, että minkä takia Rexin nimi on taulukauppias. Tämä Rex Bosley on siis allekirjoittanut kirjeensä salanimellä taulukauppias. Ja tuota, tämä on niin kuin aikaisemmin tiedetty tutkimuksessa, mutta kukaan ei ole tiennyt, että mistä tämä, tämä niin kuin nimitys on alkuja lähtöisin. Niin Kekkonen oli pyytänyt, että Maari kysyisi tätä muistelmatyötä varten. Se olisi taustahaastattelu ei tarkoitettu julkaistavaksi, vaan nostaa sen oman muistivirkistämiseksi, virkistämiseksi. Että, että kysy siitä asiasta. Ja, ja Maarit kysyy nauhalla, että tota, kerro tämä tarina. Ja Bosni niin vastustelee hirveän paljon, että eihän hän halua kertoa tätä. Tämä on hirveän arkaluontoinen juttu. Ja hän ei niin halua, että se päätyy julkisuuteen. Että ei saa niin päätyä julkisuuteen. Ja Maarit niin painossa, että presidentti itse pyysi, että, että kerro tämän, että voitko nyt kertoa sen. Ja tämä Bosni niin sitten se kertoo sen lopulta niin kuin, niin kuin pitkän empimisen jälkeen. Ja me voidaan olettaa, että tarina ei ole varmaan sarassa sanaan ihan niin kuin on ollut. Hän on saattanut vähän värittää sitä. Hän on saattanut niin kuin jättää jotain asioita maan Me tiedetään, että brittidiplomaatit ja varsinkin tiedostelupseerit on niin kuin allekirjoittanut tiukat salassapitosopimukset, että ne ei niin kuin, saa kertoa heidän työstään. Ja se niin kuin tosi tarkasti miettii niin kuin aina siinä mitä hän niin kuin, voi sanoa ja mitä hän ei voi sanoa. sitten niin tämä tarina, mä voisin sen tässä kertoa, aika, aika mihukas, sijoittuu vuoden 1946 hallitustunnusteluihin. Ja tuota, Paasikivi, presidentti Paasikivi oli nimennyt Kekkosen hallitustunnustelijaksi muodostamaan Suomen hallitusta. Ja tota, Kekkonen, tai Rex Boslin kertoman mukaan Kekkonen soittaa hänelle, kysyy, että mitäs äijä tekee ja Boslin on siellä, että hän tekee täällä työtään, varmaan lähetystössä ollut. Sitten Kekkonen kysyy, että onko sulla viskiä ja Boslin on silleen, että no on mulla täällä pullo viskiä ja tota, Kekkonen on, siellä, että hän on hän on, muodostamassa hallitusta Suomeen, että halko tota, haluatko tulla tänne niin kuin jumppaamaan mun kanssa ja tota, Bosley on siellä, että no hän voi tulla, mutta hän ei ole syönyt mitään, ja Kekkonen vastaa, no hänellä on täällä sillipurkki. No, sitten Bosli, Britannian tiedustelun tiedustelu lähtee viskipullon kanssa Kekkosen luo. Kaverukset siinä nauttivat viskiä ja, ja tunnustelevat Suomeen hallitusta. Soittavat eri poliitikoille, että lähtisikö hallitukseen, ja, ja tota, olisiko tämmöinen ja tämmöinen kaveri sopiva, sopiva, ja tota. Sitten Kekkosen vaimo Sylvi on samaan aikaan Hertta Kuusisen kommunistipoliitikko ja Yrjö Leinon kommunistipoliitikko, kommunistisisäministeri niin heidän kanssaan kaupungilla, jossain teatterissa tai tämmöisessä. Ja, ja Kekkonen sanoi, että hei, tota, Sylvi ja Hertta ja Yrjö Leino tulee kohta tänne meille, että tämä varmaan kiinnostaa sua, niin sohvan alle piiloon. Ja Rex Bosley kertomansa mukaan, ryömii sohvanalle piiloon. Sitten tota, nämä vieraat tulee sinne asunnolle ja keskustelee luultavasti hallituksesta. Ja siellä on britti tiedustelija Kekkosen sohvan alla piilossa salakuuntelee, että mitä ne keskustelee. Ja sitten kun ne lopulta lähtee pois, niin hän kömpii esiin sohvan alta. Ja sanoa että tämä on aivan uskomaton juttu, että ei kuka ikinä usko, tämmöisen kerron. Ja no pitää miettiä, että onko tämä Öö, todenmukainen, onko tämä niinku täysin päästä keksitty, niin, niin, niin vaikea kuvitella, että Bosli keksisi päästään tarinaa, jota Kekkonen pyytää häntä kertomaan. tämä taulukauppias nimi tuli siitä, että siinä kohtaa, kun Bosli tuli tänne asunnolle viskipullon kanssa, niin hän nappasi alaaulasta tämän osoitetaulun kainalonsa, nousi sinne ylös Kekkosten asuntokerrokseen ja soitti ovikelloin että taulukauppias tässä terve – ja tuota, siitä tuli tämä nimimerkki taulukauppias. Mun niin on että jos Kekkuni itse pyytää kertomaan tämmöisen tarinan, joka on varmasti hauska tarina, niin kyllä se varmaan niinku jossain määrin pitää, pitää niinku paikkaa se. Tuota, myöhemmin me tiedän, että Bosli on, on, kertonut tämän saman tarinan myös niinku muille. Ja tuota, jos ajatellaan, että jos tämmöinen olisi tullut niin YYA Suomessa vaikka 70-luvulla, julki, että länsitiedustelu on piilotellut alla ja auttanut hallitustunnustelussa, niin sehän olisi varmaan muutamalta poliitikolta muun muuta olisi mennyt aamukahvi väärään kurkkuun. No, sitten kun jatkaa niin uskottavuuden arviointia, niin tilanne oli tässä kohtaa semmoinen, että käytännössä kommunistit oli, oli ikään kuin torpannut jotain keikkuisen pääministeriyden ne ei niin halunnut, että Kekkonen on pääministeri. Ja kun kommunisti ei lähtenyt hallitukseen, niin käytännössä se niin hallituksen tie niinku siihen. Että sitten nämä mitä Kekkonen kävi, oli ikään kuin muodollisia, että Paasikivi presidentti ei halunnut, että Kekkonen luopuu tästä tehtävästä. Ilmeisesti haluttiin osoittaa länteen, että ei olla suoraan valmiita nimeämään sosialistia hallitustunnustelijaksi, vaan Kekkonen pitää yrittää tunnustella niin Kekkonen ikään kuin muodon vuoksi tunnusteli hallitusta, vaikkei ollut niin tosiasiallisia mahdollisuuksia, että hänestä tulisi pääministerinä siinä vaiheessa. Niin se taas voi liittyä siihen, että hän on saattanut vetää tämän ikään kuin läskiksi. Joo, aika, aikamoinen tarina. Tarina kyllä, että jos yrittää itse visualisoida sitä, että minkälainen se tilanne voisi olla, niin kyllä se, varmaan ihan jännät, jännät, paikat on, jos siis, jos siis pitää paikkaansa. Ähm. Se kiinnostaisi vielä kysyä sulta, että miten, minkälaista palautetta Mikko, sä oot nyt tämän kirjan julkaisun myötä saanut? Tai että millä, millä tavalla sitten suomalaiset historiaitsijat on, on ottanut tämän vastaan? Tuo on hyvä kysymys. Ainaan tavallaan, kun tämmöisen, tämmöisen työn niin monen vuoden urakoinnin jälkeen niin, kun saa ikään kuin valmiiksi ja, ja niin päästään muiden kritisoitavaksi ja luettavaksi, niin se aina niin pelkää ihan hemmetistä, että onko siinä jotain virheitä, miettiä, niin mitä, totta kai joutuu tekemään tulkintoja, koska lähdeaineisto on välillä aika, aika niukkaa ja pirstaleista, joutuu tekemään niin tulkintoja. Mulla on väitöstilaisuus vasta edessä tuossa joulukuun kolmas päivä, että siellä tuota vastaväittäjä varmasti rusikoi ihan kunnolla tuota teosta, mutta ainakaan tähän mennessä ei ole ei ole tuota, mitään virhettä, ei ole kukaan onnistunut löytämään, tai jos on, niin ei ole sitä mulle kertonut. Aika hyvää palautetta on tullut, ja tuota, niinku kiinnostavaksi. Ne, jotka on niin lukenut tämän, on sanonut, että tämä on aika tasapainoinen esitys. Ja, Kekkostutkimusta on vähän ehkä vaivannut aikaisemmin, että ollaan joko kekkosen puolella tai kekkosta vastaan. Mä oon pyrkinyt pysyttelemään semmoisena mahdollisimman objektiivisena ja neutraalina sivusta katsojana ja niin raportoinut lähteiden perusteella asioista. Ja näyttää, että se on kohtuullisen hyvin onnistunut. Tuota, on sanottu, että on niin tasapainoinen niin tasapuolinen näkemys. Ja, ja tota, pyrkinyt niin tuomaan krediitit, että jos joku tutkija on aikaisemmin jotain tehnyt, niin olen rehellisesti kerrottu, että tämä perustuu tähän ja tähän tutkimukseen. Ja Totta kai tuossa on toista tuhatta lähdeviitettä ja on kaiken tiedon pystynyt tai todentanut mahdollisimman tarkasti, mistä se on peräisin ja antanut kunnia niille, joille se kuuluu. Ja sitten totta kai oma työ on rakentunut aina muiden tutkijoiden työn päälle. Et kyllä mä toivoisin, että se on siinä mielessä ihan, ihan onnistunut, mutta totta kai jokainen, jokainen voi arvioida. Ja, ja hirveän paljonhan mua kiinnostaa, että jos se jollakin jotain niin kuin tähän aihepiiriin liittyvää tietoa. Että vain nämä tiedustelupseerit Bosli ja McGill, niin nehän on aikanaan tuntenut niin kuin koko suomalaisen ikään kuin yhteiskunnan eliitin täällä. Ja niin kuin heidät tunteneita ihmisiä on paljon vielä elossa. Ja heidät tunteneiden niin kuin lapsia ja läheisiä on niin kuin paljon elossa. Ja tavallaan Boslilla on myös niin perhettä Suomessa ja jäänyt tänne perhettä. Että tavallaan hirveän kiinnostunut maa jollakin on niin lisätietoja tähän niin aihepiiriin liittyen. Ja jonkun verran semmoista on tullutkin. Onko sulla suunnitelmia vielä silleen tutkia tätä aihepiiriä jatkossa? Mä en usko, että mä pystyn pysyttelemään erossa tästä aihepiiristä. Ja tuota, arkistojahan avautuu koko ajan pikkuhiljaa. Ei kyllä toi, niin kuin, toi on ikään kuin valmis kirja, mutta eihän toi ole koko totuus. Toi on, Tämmöinen yksi puheenvuoro, yksi niin kuin, avaus tähän, jos niin, pyritään tätä länsipuolta avaamaan tarkemmin. Toivottavasti joku, joku lukee, tuon, ehkä joku toinen tutkija tai harrastaja keksi jotain uutta, sitten on apua jollekin toiselle. Sitten tota, julkaistaan jotain muuta kirjallisuutta, joka niin liittyy aihepiiriin, josta löytyy taas jotain uutta, jonka mä osaan niin niin tiedonmuodostet yhdistää johonkin toiseen. Et, tota, en usko, että pystyn pitämään näppien erossa aiheesta. All right, kuulostaa, kuulostaa hyvältä. Onko tämä muuten myös kuunneltavissa audiokirjana? Joo, joo löytyy. Tota. en ole ihan varma, että missä kaikissa audiopalveluissa on tällä hetkellä, mutta tota, siitä on äänikirja tehty ja on ainakin osassa kuunneltavissa jo. Ja loppuinkin varmaan tulee sitten sopivien niinku embarkojen jälkeen. Right. Mutta hei Mikko, oikein paljon kiitoksia vierailusta. Kiitoksia sulle ja tota, kiitoksia kaikille kuuntelijoille. Jes, joo sitä samaa. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja tulkaa ihmeessä kommentoimaan tuben puolelle ja me kuullaan ja nähdään taas ensi jaksossa.